Hyvää aamupäivää ja tervetuloa Pintalatukiin keskittyvään viljelijäkoulutukseen. Mä oon Hanna Mäntylä Satakunnan ELY-keskuksesta ja hoidan meillä tarkastuspäällikön tehtäviä. Tämä koulutus on järjestetty yhteistyössä Satakunnan kuntien maaseutupalveluiden ja ELY-keskuksen kanssa. Ja tässä ensimmäisellä dialla näytös näettekin, että alueella järjestetään myös tämmöisiä paikan päällä tapahtuvia viljelijäkoulutuksia. Ja osa näistä on ilmoittautuminen erikseen, eli tuo chattikentässä jo jaettiinkin tietoa siitä, että mistä pääsee sitten ilmoittautuun. Ja tässä näkyy meidän tämän päivän ohjelmaa, eli aamupäivällä käydään läpi, kenelle ja minkälaiselle maalle peltotuet on tarkoitettu. Sitten pakolliset vaatimukset viljelijöille, tärppejä tukimuodoista ja lisäksi ympäristösitoumuksesta ja luonnonhaittakorvauksesta. Tämän jälkeen on tauko suunnilleen varttia vaille 12, mutta tietysti mennään vähän tilanteen mukaan ja miten sitten tuo kysymyksiäkin aiheisiin tulee. Ja iltapäivällä keskitytään ekojärjestelmätukeen, peltotukihakuun vipupalvelussa, vipumobiiliin ja satelliittiseurannan selvityspyyntöihin. Sitten tulee pieni tietoisku peltovalvonnasta ja lisäksi info ympäristösopimuksista. Tosiaan tässä koulutuksessa me ei nyt käydä luomuasioita läpi, vaan siitä tulee erillinen koulutus tuolloin 11. huhtikuuta Teamsillä, eli siihenkin pystyy ilmoittautumaan sitten tuolta chatista löytyvän linkin kautta. Meillä on kysymyksiä vastaamassa kuntien maaseutupalveluista ja ELY-keskuksesta asiantuntijoita. Nyt jollain näkyisi olevan mykistys päällä, mutta ilmeisesti muut kyllä kuulee. Mutta kyllä kuulee. Hyvä. Elikkä tosiaan kysymyksiin pyritään vastaamaan ja meillä on Porin maaseutupalveluista Fia Jussila hoitamassa sitten tätä chattikenttää. Ja nyt tässä vaiheessa mä siirrän puheenvuoron meidän maaseutuviestinnän koordinaattori Jasmin Rikkoselle, joka kertoo sitten teknisistä asioista. Oikein paljon tervetuloa. Kiitos ja tervetuloa minunkin puolestani, eli olen Jasmin Rikkonen maaseutuviestinnän koordinaattorina Satakunnassa ja käydään pari yleistä ohjetta tässä alkuun läpi. Eli tämä tilaisuus tallennetaan ja tämä tallenne sekä esitysmateriaalit julkaistaan tuolla maaseutu.fi kautta Satakunta koulutusmateriaali sivustolla. Ja siitä tulee kaikille sähköpostiviesti, kun materiaalit on julkaistu, mutta laitan vielä tuonne chattiin tämän sivun, minne ne sitten viedään. Ja niin kuin osa on huomannut, että mikrofonit ja kamerat on mykistettynä, eli toivotaan vastauksia tai siis kysymyksiä tuonne chattikenttään. Jollekulle ei kuulu. Jos on ongelmia äänen kanssa, niin kannattaa tarkistaa ensin omasta tietokoneesta tuolta oikeasta alareunasta tämä kaiutin, että onko ääntä koko koneessa päällä. Ja jos on muuten teknisiä ongelmia, niin kannattaa poistua ja liittyä uudelleen. Ja Juha siellä nostelee kättä, eli tosiaan chattikenttään on osallistujilla mahdollisuus laittaa kommentteja ja viestejä, eli osallistujilla ei ole sitten mikrofoneja päällä. Kuuluuko muille? Voiko joku muu osallistuja laittaa vielä tuonne chattiin, että kuuluuko jollekin tämä ääni nytten? Kuuluu. No niin, hienoa. Ja tosiaan nämä kysymykset ja vastaukset kerätään dokumenttiin, joka jaetaan myös tuolla maaseutu.fi-sivustolla. Eli osa koitetaan vastailla tässä tilaisuuden aikana, mutta sitten jos vaatii vähän enemmän selvittelyä, niin jälkikäteen viimeistään saa vastaukset. Sitten vielä pieni tämmöinen mainostus, eli
Meitä voi seurata myös somessa sekä ELY-keskus että sitten maaseutupalvelut löytyvät Facebookista ja Satakunnan ELY-keskuksella on myös Instagram. Kannattaa ottaa seurantaa, niin sinne tulee usein sitten ajankohtaisia muistutuksia erilaisista päivämääristä tai mitä ikinä ajankohtaista onkin. Lisäksi tämä maaseutu.fi/Satakunta-sivusto kannattaa ottaa seurantaan. Siellä julkaistaan erilaisia juttuja ja vaikkapa tämänkin tilaisuuden ilmoittautuminen on siellä julkaistu. Tässä pari esimerkkiä jutuista, eli vaikkapa viljelykiertovaatimuksesta ollaan siellä kerrottu. Ja lisäksi meillä on maaseutu-uutiskirje ja seuraava julkaistaan ensi viikolla. Sen voi ottaa seurantaan tästä QR-koodista tai sitten, jos olet ilmoittautumisen yhteydessä jo ilmoittanut, että haluat tilata kirjeen, niin minä käyn sieltä sitten lisäilemässä. Mutta siirrytään sitten varsinaisiin päivän aiheisiin ja ensimmäisenä meillä sitten puhutaan siitä, että kenelle ja minkälaiselle maalle peltotuet on tarkoitettu ja Jessica Jokinen Porin maaseutupalveluista vie meidät tähän aiheeseen. Noin, tervehdys kaikille. Jako ilmeisesti näkyy. Näkyy ja kuuluu. Hyvä juttu. Eli olen Jessica Jokinen Porin maaseutupalveluista ja kerron nyt tähän alkuun näistä lohkoasioista, perusjuttuja ja sitten katsotaan vielä kertauksena toi aktiiviviljelijäehto. Eli mennään maatalousmaa kohtaan ja ihan nyt lähdetään liikkeelle siitä ihan perimmäisestä jutusta, perusjutusta, että mitä maatalousmaalla tarkoitetaan. Eli puhutaan silloin pellon pysyvä nurme ja pysyviä kasvien alasta. Ja pelto on kasvien tuotantoa varten viljeltyä maata tai viljelyyn käytettävissä olevaa kesantomaata. Ja pysyvä nurme on ala, jota käytetään yli 5 vuotta samalla paikalla olleiden heinäkasvien ja muiden nurmirehukasvien kasvattamiseen, joko itse uudistavasti tai kylvämällä. Ja pysyvä nurmi voi olla maankäyttölajiltaan peltoa tai luonnonlaidunta. Ja sitten pysyvillä kasveilla tarkoitetaan viljelykiertoon kuulumattomia kasveja, joita kasvatetaan vähintään 5 vuoden ajan ja joista saadaan toistuvaa satoa. Esimerkiksi hedelmäpuut, marjapensaat ja koristekasvit. Eli nämä 3 on ne, mitä maatalousmaalla tarkoitetaan. No sitten hallinta-asia, eli peruslohkoja, joille haetaan tukea, jotka ilmoitetaan tukihakemuksella, pitää olla tuenhakija hallinnassa joko omistuksessa tai vuokrattuna. EU-rahoitteista tukiehtona on se, että lohkot on hallinnassa viimeisenä tukihakupäivänä, joka on tänä vuonna sitten 18.6. Ja sitten jos haetaan tukia C-alueella, pellot sijaitsee C-alueella, ja haetaan kansallisia peltotukia, niiden peltojen tulee olla hallinnassa koko kasvukauden ajan, eli tarkoitetaan nyt sieltä viimeistään 18.6. ja sitten kasvukauden loppuun saakka sen välisen ajan vähintään. Ja se, joka hakee tukia lohkosta, vastaa siitä, että ne ehdot täyttyy, vaikka se hallinta päättyisi sen kasvukauden tai sitten talven aikana. Et esimerkiksi jos sen lohkon ilmoittaa talviaikaiseen kasvipeitteisyyteen ja sitten vuokrasopimus loppuu siellä vuodenvaihteessa, niin se, ketä sen on ilmoittanut hakemuksellaan, niin vastaa siitä, että ne ehdot täyttyy sitten sinne kevään päivämääriin saakka. Ja sitten näissä nyt on syytä olla tarkkana, että se hallinta on sitten ajan tasalla, eli näitä valvotaan otannalla. Ja sitten että jos siinä tarkastuksessa havaitaan hallinnan puutetta, niin siinä voi aiheutua merkittävätkin seuraamukset, että alalle ei makseta tukea ja lisäksi sitten muodostuu pinta-alaseuraamusta. Eli varmista, että vuokrasopimukset on ajatasalla ja sitten varmista myös, että olet poistanut sellaiset lohkot hakemukselta, jotka on poistunut hallinnasta. Eli jos on lohkoja, mitkä on
kahdella eri tukihakemuksella, niin ne sitten kyllä jää sieltä kiinni välittömästi ristiintarkastuksella. Ja sitten maatalousmaassa on nyt se perusjuttu, että ilmoitetaan vain ala, jota hoidetaan. Eli semmoista alaa, jota ei hoida, ei myöskään ilmoiteta tukihakemuksella. Ja lohko on oltava viljelykelpoinen tukihaun päättymisestä alkaen aina siinä kasvukauden loppuun saakka, aina vähintään kuitenkin 15.9. saakka. Tarkoittaa sitä, että normaalit maataloustoiminnan edellyttämät peruskunnostustoimet on tehty. Pelloviljelykunnosto huolehdittu aktiivisesti. Se maapohja on peltoa, kuivatus on kunnossa. Kasvusto koostuu maatalousmaakasveista, ei esimerkiksi joutomaalle tyypillisistä pajusta, horsmasta tai mesiangervosta. Ja se maapohja ei ole semmoista metsäpohjaa, vaan se on oltava peltoa. Ja sitten luonnonlaitumet täytyy sitten täyttää sen pysyvän nurmevaatimukset nurmikasvillisuudesta, eikä puiden ja pensaiden enimmäismäärä ja tiheys saa ylittyä. No sitten jos siellä on sellaista alaa, mikä ei sinne kuulu sinne maatalousmaalle, niin se poistetaan peruslohkosta, kun ne ei ole maatalouskäytössä tai viljelykelpoisia. Pitkään hoitamatta olleet alat on sellaisia, näitä tulee valvonnassa edelleen esille jonkun verrankin. Eli kannattaa huolehtia siitä, että jos siellä nyt metsäreunalla se lohkopuolella se alkaa näyttää se pelto siltä, että se on nyt enemmän sitten metsäpohjaa tai puskittunutta, eikä sitä meinaa sieltä sitten hoitaa kunnostaa, niin sitten sen poistaa vaan sen alan sieltä hakemukselta. Että kannattaa käydä siinä tukihakemusta tehdessä ne lohkorajat, rajaukset läpi, että ne sitten on oikeasti maatalousmaata se ala, minkä sinne ilmoittaa. No sitten siellä ei kuulu siellä lohkon alalla olla varastoalueen käytettävää alaa, että esimerkiksi jos kaikki tilarehupaalit tai koneita pääsääntöisesti säilytetään siinä kohtaa, niin se sitten pois. Ja muun varastointi, rakennustyömaat, jaloittelutarhat, piha-alueet ja tiet ei myöskään ole sitten lohkoalassa. Eli kannattaa myös sitä, että jos pellosta aletaan nyt käyttää osaa niin kuin nurmikkona, sitä aletaan ruohonleikkurilla hoitamaan, niin se on silloin piha-aluetta ja se ei ole enää sitten peltoa. Ja tiet on myös semmoiset, että jos on soratiet, mökkitiet ja kaikki tämmöiset, niin ne ei myöskään sitten kuulu olla siellä alassa mukana. No käytännössä sitten, miten se maatalouskäytöstä poisto ja palauttaminen tapahtuu, niin jos se on osa lohkosta, niin se poistetaan se ala sit rajakorjauksella tai piirtämällä saareke riippuen tilanteesta. Ja sen voi palauttaa sit seuraavana vuonna vastaavasti rajakorjauksella takaisin siihen alaan. Jos kyse on kokonaisesta peruslohkosta, se poistetaan maatalouskäytöstä siellä vipussa peruslohkomuutoksissa. Ja sen voi palauttaa sitten seuraavan vuonna, kun perustaa uuden peruslohkon, eli peruslohkomuutoksissa sitten seuraavana vuonna piirtää uuden lohkon siihen paikalle. Ja sitten kun näitä palauttaa, niin saatetaan pyytää kuvaa vipumobiililla tai muita vastaavia todisteita siitä, että se hakemuksella palautettava ala on sitten taas viljelykelpoista. Ja nyt myös vuokratun lohkon voi viljelijä poistaa maatalouskäytöstä siellä peruslohkomuutoksissa, että se rajoite on poistunut. Et luomu- ja ympäristösopimukset estää sen poiston, joten niissä tapauksissa sitten ottaa elyyn yhteyttä ja pyytää päivittää se sitoumus- tai sopimustiedon, niin pääsee sitten tekemään toimenpiteet. No sitten ihan kaikkea ei tarvitse poistaa sieltä pinta-alasta, että siihen voi kuulua tilapäisesti viljelemättömiä aloja. Ja niitä voidaan nyt lukea sitten lohkolta korjatut säilörehupaalit, rehuauma ja lantapatteri, kun niitä ei ole varastoitu useampaa vuotta. Ja sitten jos on sääolojen vuoksi orastumaton kasvusto, niin sen
voi ihan ilmoittaa, tai se on sillä kasvilla, mitä siihen on kylvänyt, niin ilmoittaa sillä. Ja jos sitten uusinta kylvää jollain toisella kasvilla, niin sen voi sitten esimerkiksi ja muutosaikana vaihtaa. Mutta muuten se voi olla sitten se, mikä sinne on alunperin ilmoitettu. Ja piiri- tai sarkaajakaivuumaat voi olla sen yhden vuoden siellä. Kesannotto käytettävissä edelleen, eli jos on kylvämät jäänyt alla, niin tilanteesta riippuen sen voi ilmoittaa avo- tai sänkikesantona, jos on peruskunnostettavaa alaa ja tämmöistä. Mutta muistaa sen, että kesannoilla on myös hoitovaatimus, että niitä tulee sit myös toteuttaa siinä kasvukauden aikana. Ja tässä kohtaa nyt nostaisin vielä sen viljelemätön kasvikoodin sen verran, että jos ilmoittaa viljelemättömänä alaa, niin se on sama asia kuin maatalouskäytöstä poisto. Eli silloin hallinto poistaa sen maatalouskäytöstä passivoi lohkon ja poistaa siltä korvauskelpoisuuden. Eli kannattaa muistaa se, kun näitä miettii, että mikä sitten näissä tämmöisissä tapauksissa niin sopii siihen lohkolle ilmoitettavaksi. No sitten kun maatalousmaajutut on selviä, niin siellä täytyy toteuttaa vielä siellä maataloustoimintaa. Ja vaatimus vaihtelee sen mukaan, mikä kasvi siinä lohkolle on ilmoitettu. Kasvusto on perustettava 30.6. mennessä. Sitä seurataan satelliittivalvonnalla, että se on näin tehty. Ja perusjuttu on, että pyritään tuottamaan korjuu- ja markkinakelpoinen sato. Eli tehdään tavanomaiset viljelytoimet, lannoitetaan ja huolehditaan kasvisuojelusta. Mutta tietysti kun se vaatimus vaihtelee sen mukaan, mikä se kasvi siellä on, niin kannattaa tarkastaa sitten tukiehdoista, että mitä vaatimuksia sille kasville on sitten muita. Ja heinä- ja muiden nurmirehukasvustoja satoa korjattava, laidunnettava, niitettävä tai kasvusto uusittava viimeistään 15.9. Eli se on nyt se uusi päivämäärä ja se on se takaraja nyt kaikille nurmille. Ja sitä seurataan myös satelliitilla. Tarkoittaa nyt sitten rehunurmet, ruokohelpi, luonnonlaitumet ja muut nurmet. No sitten perusasiat on selkeitä, niin katsotaan korvauskelpoisesta alasta jutut. Eli viime vuoden tietojen mukaan korvauskelpoinen ala tänäkin vuonna. Ja sitten lisäksi peltotukihaussa on mahdollista hakea korvauskelpoisuut tilusjärjestelyssä hallintaa tulleelle alalle. Voi tehdä lohkomuotoa parantavia korjauksia, kuten viime vuonna. Ja saada korvauskelpoisuuden takaisin, jos se on viime vuonna poistunut. Vaihdot on edelleen mahdollisia sekä omien että eri maanomistajien lohkojen välillä. Se tehdään sillä 471 lomakkeella. Edelleen palautetaan kuntaan. Ja no tähän liittyen sitten maa- ja metsätalousministeriö tiedotti 15. päivä helmikuuta tästä mahdollisesti tulevasta korvauskelpoisuuden jakomallista. Että tavoitteena on semmoinen malli, jossa vuonna 2024 mahdollisesti vapautuvaa korvauskelpoisuutta jaetaan hallinnotoimesta sitten korvauskelvottomille peltolohkoille ELY-kohtaisesti. Ja tämä ei nyt niin kuin tähän vuoteen vaikuta sen enempää, mutta jos tämä malli otetaan käyttöön, niin luultavimmin siinä sitten poistuu se mahdollisuus, että voidaan vaihtaa eri maanomistajien lohkojen välillä sitä korvauskelpoisuutta. Eli jos on nyt sellaista suunnitellut tekevänsä, niin kannattaa tehdä se tänä vuonna sitten. No, tilusjärjestelyaloille voi hakea korvauskelpoisuutta samaan tapaan kuin aiemminkin vapaamuotoisella kirjallisella hakemuksella liitteet mukaan. Alan oltava maatalousmaata 18.6. ei ole hehtaarirajaa ja myönnetään, kun uusjakosuunnitelma on saanut lainvoima ja tilukset on otettu hallintaan. Viime vuodesta tuttu pienten alojen lisäykset korvauskelpoiseen peltolohkoon. Eli puhutaan näistä lohkomuotoa parantavista lisäyksistä. Ja se lisäys voi olla enintään 5% sen korvauskelpoisen lohkopinta-alasta. Kuitenkin
sitten enintään 0,5 hehtaaria, eli se on maksimi, jos on nyt kyse sitten yli 10 hehtaarin lohkoista, niin niihin voisit maksimissaan sen 0,5 hehtaaria lisätä. Sitä pinta-alan rajoitetta tulee noudattaa. Se on tärkeää, että se on noudatettu, ja siitä ylittävästä alasta sitten perustaa sen erillisen peruslohkon. Ja siinä käy sitten sillä tavalla, että jos ilmoittaa yli sen rajoitteen, niin hallinto perustaa koko siitä lisätystä alasta erillisen peruslohko. Ja jos se ala ei ollut viljelykelpoista viimeinen päivä 22 vuonna, niin sitä ylimenevää alaa koskee myös nurmivaatimus. Ja alaa, jota jo nyt koskee nurmivaatimus, ei voi lisätä siihen peruslohkoon. Ja sitten tästä nyt, jos tämmöisestä lohkosta, mihin tekee muotoa parantava lisäyksen, niin on viime vuonna poistanut sitä viljelemätöntä alaa, nyt jotain varastointialaa tai tämmöistä, niin sitä ei lasketa mukaan tähän 5%, että se on niin kuin erillinen asia siinä kohtaa. Eli viime vuonna poistettu ala, niin sen voi lisätä ihan ja sitten, jos sen lisäksi on vielä tehty joku muotoa parantava juttu, niin se on sitten niin kuin lasketaan erikseen. Ja tässä on tutut kuvat, samat mitä oli aikaisemminkin, eli sallittuja lisäyksiä on nyt nimenomaan ne viljelyesteiden poistot, saarekkeiden poistot, reunojen suoristamiset ja sen tyyliset, mutta ei voi lisätä vaan sitä pinta-alaa sillä tavalla, että se lohko nyt suurenee päädystä tai sivusta, eikä myöskään voi lisätä jo olemassa olevasta peruslohkosta alaa tähän. Sitten jos viime vuonna korvauskelpoisuus on poistunut lohkolta, sen voi palauttaa. Jos on kyse kokonaisesta peruslohkosta, niin sillä voi hakea korvauskelpoisuutta perustamaan paikalle sitten uuden peruslohkon. Eli siellä nyt ihan kun sen piirtää siellä peruslohkomuutoksissa, niin se on nyt samalla niin kuin sitten se, että sillä haetaan se korvauskelpoisuus, että ei tarvitse erikseen mitään kirjailla. Ja jos on rajakorjauksella poistanut korvauskelpoista alaa, niin sen palauttaa sitten ihan sellainen samalla rajakorjauksella takaisin se raja siihen, missä olikin. Ja pellon on oltava viljelykelpoista ja tarvittavat kunnostustoimet tehtynä sitten 18.6. mennessä. Ja sitten tämä on nyt ihan tosi pientä osaa koskeva, mutta jos on muuttanut luonnonlaitumme pelloksi ja lohkoa siinä kohtaa menettänyt korvauskelpoisuuden, voi vaihtaa maankäyttölaji takaisin luonnonlaitumeksi ja hakea sille vain LHK-korvauskelpoisuutta. Ja sitä haetaan sit kirjallisella hakemuksella 18.6. mennessä ja luonnonlaitumme on oltava sit ehdot täyttävää myös sitten. Ja sitten kun se korvauskelpoisuus palauttaa, niin hallinto voi pyytää todisteita siitä alaviljelykelpoisuudesta, varsinkin valvonnassa viljelemättömäksi todetut alat, niin niistä pyydetään. Ja todisteet on käytännössä valokuvia, eli vipumobiiliä kannattaa ottaa sitten valokuvia siitä kunnostetusta alasta. Ja jos valvonnassa todettu, ettei ala ollut maatalousmaat myöskään vuonna 2022, eli se on viety takautuvasti, niin alaa koskee ehdollisuuden nurmivaatimus, mutta se ei estä tätä korvauskelpoisuuden palauttamista. No sitten katsotaan vielä aktiiviviljelijä ehdosta noin. Kerrataan ne jutut, että miten täyttää aktiiviviljelijä ehto, jotta sitten saa peltotuet. Ja tämä nyt koskee peltotuista kaikkiin muita paitsi kansallisia tukia ja ympäristösopimuksia. Eli kolmella tapaa aktiiviviljelijä ehdon voi täyttää. Jos sait viime vuonna EU-suoria tukia enintään 5000 euroa, olet aktiiviviljelijä. Ja tämä nyt tarkoittaa sitten perus- ja uudelleenjakotulotukea, nuorten viljelijöiden tulotukea, tärkkelysperunan erikoiskasvipalkkiota, ekojärjestelmätukea ja EU-eläinpalkkioita. Eli jos näitä sait viime vuonna yhteensä enintään se 5000, niin olet aktiiviviljelijä.
No sitten se toinen tapa, millaisen voi täyttää, että tilasi päätoimiala liittyy maatalouden harjoittamiseen ja olet arvonlisäverovelvollinen alkutuottajana. Ja tuenhakija on ilmoitettava oma Y-tunnuksensa siinä. Ja jos on nyt sillä lailla, että kumpikaan näistä ei nyt sitten toteudu, niin sitten sen aktiiviviljelijäehdon voi täyttää todistamalla sitten maataloustoiminnan harjoittamisen muilla asiakirjoilla, kuten nyt viime kalenterivuoden tuotantopanoste ostokuiteilla tai veroilmoituksen kohdalla, niin kuin viimeisimmän veroilmoituksen kohta, missä on sitten viime vuoden myyntitulot ja menot maataloudesta. Ja aktiiviviljelijäehdo pitää täyttyä tukihakuvuoden peltotukihaun loppuun mennessä. Ja käytännössä siellä vipussa se Y-tunnus, että jos on sama tuenhakija kuin edellisessä eläinpalkkiohaussa tai viime vuoden peltotukihaussa, niin se Y-tunnus on siellä esitäytettynä. Sen pystyy muuttamaan, jos tuenhakijan on yksityinen elinkeinoharjoittaja, että yhtiön muotoista ja muiden kohdalla se, sitä Y-tunnusta ei voi muokata, koska yhtiö nyt esimerkiksi on tilaosakkaana jo Y-tunnuksen perusteella, niin se on siinä sitten. Ja sitten Ruokavirastolla on tarkoituksena nyt, että se päätoimiala haetaan rekisteristä Y-tunnuksen perusteella. Ja sitten jos se nyt näin toimii, niin silloin sitä ei pysty muokkaamaan sitä päätoimialaa. Ja jos se päätoimiala on virheellinen, niin se pitää silloin YTJ:n kautta muuttaa. Ja alvitieto kans tulee samalla esitäytettynä kuin Y-tunnus. Ja se pitää myöskin, että joka tapauksessa tuo päätoimiala ja alvitieto pitää vastata sitä tietoa, mikä YTJ:ssä on. Että niitä ei voi niinku vipussa tai vipun kautta muuttaa, että muutokset tarvii tehdä sit YTJ tai oma veron kautta. Kiitoksia. Tässä mun osuus. Kiitoksia, Jessica. Elikäs täällä näkyy vähän mun kamera jostain välistä. Tieltä. Eli mun Jussila on Fia ja Pori maaseutupalveluista ja nostan nyt muutaman kysymyksen täältä chatista. Eli kysyttiin, että miten toimitaan peruslohkon keskellä olevan kivikasan kanssa. Niin kivikasan koko on noin 0,03 hehtaaria. Eli jos se kivikasa näkyy ilmakuvalla, niin se tulisi sieltä rajata pois sieltä pellon pinta-alasta. Ja tosiaan koskee kaikkia kiviä ja kivikasoja, jotka siellä ilmakuvalla näkyy. Sitten kysyttiin, että miten voimalinjan aluset, niin jos voimalinjan aluset voi viljellä, niin niitä ei tarvitse poistaa pinta-alasta. Joo. Ja sitten seuraavaksi meille tulisi Mari Ruuslund Satakunnan ELY-keskuksesta kertomaan ehdollisuudesta ja sen pakollisista vaatimuksista viljelijöille. Eli ole hyvä, Mari. Kiitos. Sitko vielä löytää täältä tämän. Eli nyt varmaan näkyisi teillekin. Yes, eli mun nimi on Mari Ruuslund ja olen Satakunnan ELY-keskuksessa tarkastajana ja nyt käytäisiin läpi vähän näitä ehdollisuuden vaatimuksia. Eli tässä olisi ihan tätä yleistä ehdollisuudesta. Ja tämä ehdollisuus siis tarkoittaa perusvaatimuksia, joiden noudattaminen on viljelijätukien ehtona. Ja nämä vaatimukset muodostaa perustason, ja joiden noudattamisesta ei makseta erikseen tukea. Ja se ehdollisuus koostuu viljelyyn liittyvistä hyvän maatalouden ja ympäristön vaatimuksista sekä lakisääteisistä hoitovaatimuksista. Ja kun hakee viljelijätukia, niin silloin sitoutuu noudattamaan myös näitä ehdollisuuden vaatimuksia. Mä otan näitä vähän tällä aihekohtaisesti, että kaikkia nyt ei millään ehdi käymään läpi, että hiukan nostoja
mennään vaan, mutta ensimmäisenä olisi tämä ilmastonmuutoksen hillitseminen ja siihen sopeutuminen. Eli siihen kuuluu tämä pysyvän nurmen säilyttäminen, joka siis on vanha juttu. Eli jos se pysyvän nurmen osuus maatalousmaasta vähenee Suomessa yli 5%, niin otetaan ennallistamismenettely käyttöön. Ja silloin näitä olemassa olevia pysyviä nurmia ei saa ottaa muuhun käyttöön, ja ne, joita sitten on otettu, niin pitää palauttaa pysyväksi nurmeksi. Sitten on tämä turvemaiden suojelu ja maatalousmaaksi muusta käytöstä otettu ala. Siitä käydään vähän enemmän tuossa. Ja sitten on sängen polttokielto. Eli siihen on nyt semmoinen muutos tullut tälle vuodelle tuonne, että se koskee myös korjaamatonta kasvustoa, että se on nyt kirjattu. Eli sänkeä ei saa polttaa eikä myöskään korjaamatonta kasvustoa. Eli vuodesta 2023 alkaen raivaamalla tai muutoin maatalousmaaksi otettuja turve- tai muita aloja koskee vaatimus pysyvästä nurmikasvustosta. Ja ei koske siis sellaisia aloja, jotka on ollut viljelykelpoisia viimeistään 2022. Ja näitä pysyvän nurmen aloja ei saa kyntää. Ja siellä sen olevan nurmikasvuston voi uusia suorakylvämällä tai kevennetyllä muokkauksella niin, että uusi kasvusto kylvetään välittömästi aiemman kasvuston muokkaamisen jälkeen. Ja tämä siis koskee kaikkea nyt esimerkiksi raivaamalla tehtyä uutta peltoa. Ja sitten turvemailla tulee vaatimuksia ensi vuodesta alkaen. Eli jos uudistaa nurmelta nurmelle lohkon, joka on pysyvää nurmea ja turvemaata, niin sen voi kyntää vain kerran neljäs vuodessa. Ja tämä koskee nyt kaikkia turvemaita, eli myös niitä, jotka on ollut silloin ennen vuotta 2023 jo peltoviljelykäytössä. Eli jatkossakin tällaiselle pysyväksi nurmeksi muuttuneelle turvemaalle voi laittaa myös muita kuin nurmikasveja. Ja silloin se pysyvän nurmen merkintä poistuu, mutta jos se on nurmea, niin silloin siinä on nämä vaatimukset. Mutta siellä turvemaalla ei saa sitten ottaa maa-ainesta tämmöiseltä turvemaalta, joka on maatalousmaata, tai polttaa turvemaalla olevaa kasvustoa, tai kaivaa uusia avo-ojia. Sitten on toi vesien suojelu. Eli siellä on tuo suojakaistat vaatimus. Sitten tämä selvitä, tarvitseeko luvan veden ottamiseen tai vesitaloushankkeeseen, eli jos pinta- tai pohjavettä käyttää, niin siinä pitää sitten selvittää, että tarviiko siihen luvan. Sitten pitää varmistaa, että tarvitseeko ympäristöluvan tai ilmoituspäätöksen toiminnalle, eli nyt muun muassa eläinsuojat. Sitten on tämä suojele maaperää ja pohjavettä, eli maaperää ja pohjavettä ei saa pilata. Ja sitten on ehtojen mukainen lannoitus. Ja suojakaistat. Vesistöjen varrella sijaitsevalla peruslohkolla on oltava vähintään 3 metriä leveä suojakaista. Ja se suojakaista tulee perustaa monivuotisilla nurmikasveilla. Ja nyt tänä vuonna on tullut uutena, että sen saa perustaa myös suojaviljaan. Ja sillä suojakaistan kasvustona ei hyväksytä pajukkoa, ei vadelmakasvustoa tai mitään muutakaan puuvartista kasvustoa, eli se on uudistettava tarvittaessa. Ja jos se suojakaistan kasvillisuus vaurioituu tai tuhoutuu esimerkiksi talven aikana tai vesistön kunnostustöiden yhteydessä tai jotenkin muuten, niin suojakaista pitää perustaa uudelleen heti olosuhteiden salliessa. Mutta lannoitus- ja kasvisuojeluaineiden käyttö ei ole sallittua suojakaistalla, eli jos sen nyt syystä tai toisesta joutuu itse vaikka uusimaan, niin sitä ei kuitenkaan saa ruiskuttaa. Ja vaikeissa rikkakasvitilanteissa voi käyttää kasvinsuojeluaineita käyttörajoitusten mukaisesti pesäketorjuntana, mutta siihen pitää pyytää aina lupa oman alueen ELY-keskukselta ennen kuin käyttää niitä kasvinsuojeluaineita. Ja sitten näistä suojakaistalla tehtävistä toimista pitää kirjata lohkokohtaisiin muistiinpanoihin, mitä siellä on tehty. Tässä on nyt tämmöinen esimerkki, eli siellä vipupalvelusta pystyy tarkistamaan, kun ottaa tuommoisen tason kuin vipuvesistöt, niin siihen tulee tähän niin kuin tämmöinen sininen viiva, joka on siis se, kuvaa sitä, että siinä on se vesistö. Ja sitten tämä keltainen viiva kuvaa sitä, että onko siellä vesistön
tai se on niin kuin 10 metriä siitä vesistöstä. Eli jos tämä keltainen viiva osuu siihen peruslohkolle, niin kuin tässä esimerkkikuvassa osuu, niin silloin sinne pitää se suojakaista jättää. Et tässäkin näkyy, että ihan joka kohdastahan se ei osu siihen, mutta suurin osa kuitenkin osuu, niin silloin sen koko lohkon reunalle pitää se suojakaista jättää. Et ne tosiaan kannattaa käydä sieltä vipupalvelusta itse katsomassa. Ja sitten lannoituksesta tämmöistä yleistä tähän, eli levitetään lannoitteet pellolle siten, että valumia vesi ei tapahdu eikä pohjamaa tiivisty. Lannoitteet ei saa koskaan levittää lumipeitteeseen, routaantuneeseen tai veden kyllästämään maahan. Ja lantaa tai orgaanisia lannoitevalmisteita ei saa käyttää 1.11.–31.3. välisenä aikana. Poikkeuksellisissa olosuhteissa lantaa voi levittää vielä marraskuun aikana, jos vaikka syksy on ollut tosi sateinen ja märkä ja sinne ei aiemmin ole päässyt, ja marraskuussa olisi ihan hyvät lannan levityskelit. Tässä tulee tehdä ilmoitus kunnan ympäristösuojeluviranomaiselle. Tämä ei ole suoranaisesti ehdollisuuden vaatimus, mutta se on niin kuin lakisääteinen vaatimus, että se pitää tehdä. Sitten kuivalantaa voi säilyttää levitysajan puitteissa pellolla korkeintaan 4 viikkoa ennen levitystä. Ja tarkoittaa siis sitä yllä mainittuja, että sitä ei saa viedä sinne, jos siellä on lunta tai on routaa vielä, niin silloin ei saa sitä lantaakaan vielä viedä odottamaan sitä levitystä. Sitten pitää muistaa lanta-analyysi 5 vuoden välein. Ja sitten tämmöinen, että lantapoikkeus on nyt käytössä sitten 1.1.25 saakka. Eli syyslannoitus tänä vuonna lasketaan jo vuodelle 2025, joten sitä lantapoikkeuksen sallimaa määrää ei voi enää tällöin hyödyntää. Noin viljavuustutkimukset. Eli pitää selvittää lannoitettavien lohkon maalaji ja viljavuusluokka ennen lannoittamista. Eli se viljavuustutkimus pitää ottaa tässä ehdollisuuden vaatimuksissa niin kuin ennen kuin lannoitetaan. Eli fosforilannoituksen voi tehdä myös käyttämällä viljavuusluokka 6 lannoitustasoja, jos analyysi ei ole. Maalaji on aina selvitettävä laboratoriossa. Ja se viljavuusluokka 6han tarkoittaa sitten käytännössä sitä nurmilla ja viljoilla, että sitä fosforilannoitetta ei saa siellä ollenkaan käyttää. Tässä on tämmöisiä linkkejä, eli tyyppiä fosforilannoituksen kasvilajikohtaiset enimmäismäärät löytyy sieltä ehdollisuuden oppaasta, ja noi linkit vie nyt suoraan niiden kohtaan sitten. Ja ympäristökorvauksen ehtonahan on se, että voimassa oleva vähintään 5 vuoden välein otettava viljavuustutkimus, jossa se maalaji ja viljavuus on analysoitu. Ja tämä viljavuustutkimus riittää täyttämään myös ehdollisuuden vaatimusta. Mutta ehdollisuudessa lannoituksen perusteen voidaan kuitenkin hyväksyä vielä tätä vanhempi viljavuustutkimus, kuitenkin korkeintaan 10 vuotta vanha. Ja tässä on tämä taulukko, missä on käyty vähän läpi näitä viljavuustutkimuksia, eli ehdollisuuden ja ympäristökorvauksen erot ja yhtäläisyydet. Ja ehdollisuudessa tosiaan käy se 10 vuotta vanha viljavuustutkimus, mutta ympäristökorvauksessa se on tehtävä 5 vuoden välein. Ehdollisuudessa käy tuommoinen, että se on niin kuin peruslohkokohtainen, eli yksi näyte, joka edustaa kattavasti koko lohkoa. Oli se lohkon koko sitten mikä tahansa. Mutta ympäristökorvauksessa pitää muistaa, että se on se yksi näyte per peruslohko, mutta jos se lohko on yli 5 hehtaarin kokoinen, niin silloin pitää olla uusi näyte, joka sitten alkaa vaan 5 hehtaaria kohden. Ja ehdollisuudesta ympäristökorvauksessa kummassakaan alle 0.5 hehtaarin lohkoista ei tarvitse omaa erillistä näytettä. Eli siinä voi käyttää, jos on ihan vieressä oleva lohko, niin sen näytettä tai sitten niitä taulukkoarvoja, mutta se tosiaan nyt sen lannoituksen osalta fosforilannoituksen käytännössä vielä nolliin sitten, että jos sitä taulukkoarvoa käyttää. Ja toi ehdollisuudessa niin kaikki lohkot, joita lannoitetaan, niin niillä pitää olla se viljavuustutkimus. Ja sitten taas ympäristökorvauksessa se pitää olla myös sellaisilla lohkoilla, joita on sallittu lannoittaa. Mutta jos on niin kuin ympäristökorvauksessa korvauskelvoton lohko, niin siitä ei tarvitse olla analyysiä, paitsi jos sitä lannoittaa, niin ehdollisuus vaatii sen analyysin myös siltä lohkolta.
Ja se tosiaan sen analyysin on oltava voimassa ennen kuin lannoittaa. Ja sitten toi, että se niinku poikkeaa tuosta ympäristökorvauksen vaatimuksesta, jos se niinku uusilta lohkoilta vaaditaan sit ensimmäisen kasvukauden aikana otettavan. Mutta tosiaan, jos sen uudenkin lohkon lannoittaa keväällä, niin siinä pitää se viljavuustutkimus olla. Ja typen osalta selvitettävä maalaji, fosforin osalta viljavuusluokka. Ja sitten ympäristökorvauksessa niinku tämmöisellä lohkoilta, joissa lannoitus ei ole sallittu, eli kesannot, luonnonhoitonurmet, ekojärjestelmä, viherlannoitusnurmi, ympäristösopimusalat ja suojakaistat ja viljelemättön, niin niiltä ei vaadita, koska niitä ei ole sallittu lannoittaa. Ja sitten taas, mitä ei vaadita niin kuin perustamisvuoden jälkeen, niin on suojavyöhykkeet ja monimuotoisuuskasvit, koska niitä on. Mutta siinä vuonna, kun ne perustaa, niin niillä pitää olla se viljavuustutkimus. Ja lannoituksen tulee perustua vain uusimpaa käytettävissä olevaan analyysitulokseen. Ja lannoituksessa pitää pitää kirjaa. Ne muistiinpanot on säilytettävä lannoitusvuosi ja 5 seuraavaa vuotta. Tuossa vähän myöhemmin näillä kalvoilla tulee esimerkki tuommoisesta lohkon muistiinpanosta tai lohkokirjanpidosta. Ja kirjanpido tulee sisältää kasvulohkoittain seuraavat tiedot, eli maalaji, viljavuusluokka, satotaso, lannoituspäivä tai päivät, lannan, väkilannoitteiden ja orgaanisten lannoitevalmisteiden lajit ja määrät, lohkon levitetty liukosen ja kokonaistypen määrä, lohkon levitetyn kokonaisfosforin määrä ja sitten, jos on fosforitasaus käytössä, niin sen alku- ja päättymisvuosi. Seuraavaksi päästään tämmöiseen aiheeseen kuin maaperän suojelu ja laatu, johon kuuluu tämä vähimmäismaanpeite ja sitten viljelykierto. Talviaikainen vähimmäismaanpeite, eli se on nyt sitten tuttua jo viime vuodelta, eli vähintään 33% tukihaku vuonna hallinnassa olevan pelloja pysyviä kasvia alasta pitää säilyttää kasvipeitteisenä syksystä seuraavaan kevääseen. Ja tätä ehdollisuuden vaatimusta ei voi täyttää pysyvän nurmen alalla. Ne alat tulee säilyttää kasvipeitteisenä siitä lokakuun lopusta maaliskuun puoleen väliin saakka. Ja sitten nämä kasvipeitteiset alat on ilmoitettava vuosittain syysilmoituksella. Vuodella 2024, mä en nyt ottanut tähän niitä viime vuoden tai mitä on aiemminkin ollut nämä hyväksytyt kasvit, mutta 2024 on lisätty tällaiset, että monivuotiset energia- ja puutarhakasvit, joiden riviväleissä on kasvusto. Talven yli säilyvät kylvetyt kasvustot ja sitten kaalikasvien, salaattien ja salaattisikurien, kurkkukasvien, hernekasvien, sokerimaissin, sokerijuurikkaan, juuresten, piparijuuren ja maa-artisokan korjaamattomat kasvustot. Kun aiemmin siellä oli vain se kasvijäte, niin myös korjaamaton kasvusto täyttää sitten tätä ehdollisuuden vähimmäismaanpeitettä. Ja sitten myös porkkanan korjaamaton kasvusto hyväksytään aitona kasvipeitteinä, vaikka sitä porkkanaa itsessään ei hyväksytä korjattuna, eli sitä kasvijätettä ei hyväksytä. Ja sitten tähän vielä huomiona, että peruna ei ole juuresta, eli se ei näihin käy. Kesannoista, eli viherkesanto on maatalousmaata, jolla kasvaa pääasiassa heinä- ja nurmirehukasveja. Ja heinäkasveja ja muita nurmirehukasveja tulee olla yli 50% kasvulohkon alasta. Tämä on nyt muuttunut sit vähän viime vuodesta, että kun viime vuonna vielä oli näitä muitakin viherkesantovaihtoehtoja, eli tätä viherkesantoriistaa ja tällaisia, niin niitä ei nyt enää ole. Että siellä on vaan se viherkesanto, jos pitää olla se vähintään 50% tai yli 50% niitä heinäkasveja. Ja jos ei ole vanhaa kasvustoa, niin se on perustettava 30.6. mennessä. Ja tosiaan vuodesta 2024 alkaen ei voi enää ilmoittaa viherkesantona esimerkiksi riistakasveilla kylvettyä alaa, vaan tällaiset kasvustot voi ilmoittaa ekojärjestelmätuen monimuotoisuuskasveina, jos ne täyttää ne kasvien vaatimukset, mitä siellä on, tai yksivuotisena kylvettynä seoskasvustona. Sitten sänkikesantoa peltoa, jos on edellisen kasvukauden sänki ja se on muokkaamaton. Ja avokesantoa peltoa, joka on kasvukaudella ilman kasvipeitettä tai sänkeä.
Eli nämä viher- ja sänkikesannon kasvusto pitää säilyttää elokuun loppuun asti, mutta jos sinne kylvää syyskasveja, niin sen voi päättää muokata ja kylvää 1.8. alkaen. Ja sitten jos lohkolla on toisen vuoden tai vanhempi viherkesanto, niin se pitää niittää tai laiduntaa viimeistään 15.9. Ja sitten myös, että jos on sänki- tai avokesanto ja sinne kasvustoa tulee silloin kesän aikana, niin ne pitää niittää silloin 15.9. mennessä. Ja avokesannolla tämä maataloustoiminnan vaatimus täyttyy, jos sitä muokkaa tai torjuu vaikeasti hävitettäviä rikkakasveja kasvinsuojeluaineilla kesän aikana. Kesantoa ei saa lannoittaa, eli se kesannon jälkeen perustettava syyskylvösen kasvin lannoitus on sallittu 1.8. alkaen. Ja sitten kasvinsuojeluaineita saa käyttää viher- ja sänkikesannolla aikaisintaan 1.9. Mutta jos sinnekin laittaa sen, tai jos laittaa syysviljan, niin sitten 1.8. alkaen. Tässä on vielä tätä vähän muistutusta avokesannosta. Eli kesanto voi olla ilman kasvipeitettä, jos parantaa kesantopellon viljelykuntoa torjumalla vaikeasti hävitettäviä rikkakasveja tai tekee lyhytaikaisia kunnostustoimenpiteitä. On joku muu ylivoimainen este tai poikkeuksellinen olosuhde. Ja lyhytaikaisia kunnostustoimenpiteitä on muun muassa salaojitus, kalkitus, ojien kaivaminen ja perkaus tai muut vastaavat toimenpiteet. Ja sit kasvipeitteisyysvaatimuksesta voi poiketa vain siinä laajuudessa, kun kesannoinnin syy edellyttää. Ja sitten päästään viljelykiertoon. Tämä onkin sitten mielenkiintoinen aihe. Tämä viljelykiertovaatimus koostuu siis kahdesta erilaisesta viljelykiertovaatimuksesta, eli vuotuisesta ja usean vuoden viljelykiertovaatimuksesta. Se viljelykiertovaatimus ei koske monivuotisia viljelykasveja, heinä- tai nurmirehukasveja, kesantoja, perunaa, porkkanaa, sokerijuurikasta, keräkaaleja, sipuleita, puna- ja keltajuurikkaita. Ja sitten tämä vuotuinen viljelykierto ei koske myöskään puhdaskauran sopimusviljelyä, mutta sen sijaan monivuotinen viljelykierto koskee myös puhdaskauraa. Ja puhdaskaura sopimusviljelystä on oltava tuotantosopimus jalostavan teollisuuden kanssa, ja se pitää palauttaa peltotukihakemuksen yhteydessä. Ja jos semmoista sopimusta ei ole tai sitä ei palauteta, niin silloin se katsotaan ihan tavanomaiseksi kauraksi, ja sitä koskee ne viljelykiertovaatimukset. Ja tämä vuosittainen viljelykierto koskee nyt tästä vuodesta lähtien sitten kaikkia tiloja. Eli yksivuotisen viljelykasvin pitää vaihtua vuosittain vähintään 33% hallinnassa olevasta peltoalasta. Ja viljelykierron toteutumista verrataan edellisvuonna ilmoitettuihin yksivuotisiin kasveihin. Eli jos on nyt tullut tänä vuonna uusia lohkoja hallintaan tai tulee tänä keväänä, niin myös ne on tässä mukana tässä. Eli niitä katsotaan, mitä niillä on viime vuonna ollut. Syyskylvöset ja kevätkylvöset kasvit on ja spelttivehnä sekä välikasvi luetaan eri viljelykasveiksi. Ja sitten on tämä välikasvi. Eli välikasvi on sen satokasvin lisäksi samana vuonna kasvava toissijainen kasvi, joka on eri kasvi kuin satokasvi ja joka muodostaa kasvuston. Ja toisin kuin viime vuonna oli, niin nyt sen voi kylvää samaan aikaan satokasvin kanssa. Mutta se välikasvi on kylvettävä kuitenkin viimeistään elokuun loppuun mennessä ja säilytettävä lokakuun loppuun asti. Ja se välikasvi ilmoitetaan vipupalvelus peltotukien haun yhteydessä kasvulohkotiedoissa. Ja viljelykierrotarkastelus edellisen vuoden viljelykasvi katsotaan pääkasvin sijaan välikasviksi, jos se on ilmoittanut välikasvin kasvulohkolle. Ja se tosiaan otetaan tarkasteluun ilmoitusvuotta seuraavana vuonna. Ja sitten viljelykierto tapahtuu aina seuraavana vuonna, jos ilmoittaa sen välikasvin. Ja välikasviksi ilmoitettu ala täyttää aina sitä viljelykiertovaatimusta silloin ilmoitusvuotta seuraavana vuonna, oli se välikasvi sitten yksivuotinen tai monivuotinen, mikä sinne on laitettu. Tässä olisi nyt esimerkki vuosittaisesta viljelykierrosta. Eli jos on viime vuonna ollut tuommoinen vaikka rehuohra ja sitten siinä on välikasvina nurmi ja sitten tänä vuonna laittaa
taas rehuohraa, niin se viljelykierto toteutuu, koska kasvi on vaihtunut, eli välikasvi on vaihtunut rehuohraksi. Sitten taas, että jos on kevätvehnä ja sitten välikasvina ilmoittaa syysvehnän, jonka sinne sitten syksyllä laittaa, se syysvehnä tuhoutuu talven aikana ihan kokonaan ja keväällä sen sitten kylvetään taas kevätvehnä. Ja se kasvi on vaihtunut, koska se välikasvi on vaihtunut nyt kevätvehnäksi. Sitten kolmas esimerkkinä on tuo rehunurmi, joka vaihtuu kauraksi. Niin tätä ei oteta mukaan siihen laskelmaan, koska se nurmella ei ole sitä viljelykiertovaatimusta. Mutta sitten taas, jos menee toistapäin, eli kauralohkolle onkin seuraavan vuoden nurmi, niin se kasvi on vaihtunut ja silloin viljelykierto on toteutunut sillä lohkolla. Sitten jos on vaikka rehuohra ja seuraavanakin vuonna on rehuohra ja siihen laitetaan sitten välikasviksi nurmi, niin siinä on sitten 2 vuotta peräkkäin se rehuohra, koska se välikasvi katsotaan aina vasta seuraavalle vuodelle. Ja rehuohran jälkeen, jos laittaa vaikka syysrapsin ja ilmoittaa sen välikasvina ja keväällä siellä on syysrapsi tai seuraavana kesänä, niin se kasvi on vaihtunut ja se viljelykierto toteutuu, koska välikasvi tulee syysrapsi. Eli sille ei ole niin kuin väliä, vaikka se välikasvi on sama, mikä se seuraavan vuoden kasvi on, niin silti se viljelykierto toteutuu. Ja viimeisen on ihan sitten, että kaura ja kaura on peräkkäisinä vuosina, niin silloin siinä sitä viljelykiertoa ei ole. Ja sitten täällä on tämmöinen laskelma, eli 1-vuotisia viljelykasveja vuonna 2023 on 13 hehtaaria, eli kaikki muut paitsi toi lohko 3. Ja tästä pitää 33% vaihtua vuodeksi 2024. Ja kasvi on vaihtunut vuodelle 2024 8 hehtaarilla, joka on 61,5% kaikista. Eli se on toteutunut tässä. Sitten on tämä usean vuoden viljelykierto. Eli voi viljellä samaa 1-vuotista viljelykasvia samalla peltoalalla enintään 3 vuotta peräkkäin. Ja sitten tämä usean vuoden viljelykierto pitää toteutua ensimmäisen kerran vuonna 2025. Eli se ensimmäinen tarkasteluvuosi on 2022 vuosi. Ja tässä on nyt esimerkki. Eli 2022 vuonna on ollut kevätvehnää ja sitten sen jälkeen 3 vuotta kauraa. Tai sitten on ollut 2 vuotta kevätvehnää ja 2 vuotta kauraa. Ja sitten on 3 vuotta kevätvehnää ja sitten kaura. Niin niillä kaikilla se usean vuoden viljelykierto toteutuu. Ja sitten tässä on myös tämä esimerkki tästä usean vuoden viljelykierrosta välikasvilla. Eli 22-24 vuosina on, tai 25 vuosina on kauraa molemmissa esimerkkeissä. Ja toi 25 vuonna ilmoitetaan välikasviksi nurmi, niin se usean vuoden viljelykiertovaatimus ei silloin täyty, koska sitä kauraa on ollut 4 vuotta peräkkäin. Ja sitten tässä lohko kakkosella tai esimerkki kakkosessa on myös 4 vuotta kauraa peräkkäin, mutta siellä on välissä ollut se välikasvi, tässä esimerkiksi nurmi, niin se katkaisee sen yhtä mittaisen viljelyn ja sitten sen takia se viljelykiertovaatimus täyttyy. Ja tätähän siis tarkastellaan nämä peruslohkoja tietysti, mitä näissä esimerkkeissä on näin, mutta siis ihan kasvulohkokohtaisesti. Eli se 33% on siitä 1-vuotisten kasvien pinta-alasta, mikä pitää vaihtua. Tilat, joita viljelykierto ei koske niin ollenkaan, että jos yli 75% tilan peltopinta-alasta on heinäkasvien tai muiden nurmirehukasvien tuotannossa, kesantona tai palkokasvien viljelyssä tai näiden käyttötapojen yhdistelmänä. Tai yli 75% tilan maatalousmaasta on pysyvää nurmea tai heinäkasvien tai muiden nurmirehukasvien tuotannossa tai näiden käyttötapojen yhdistelmänä. Tai jos tilan peltopinta-ala on enintään 10 hehtaaria. Tai jos tilan maatalousmaa on luonnonmukaisessa tuotannossa, mutta jos vain osa tilan pinta-alasta on luomussa, niin silloin viljelykiertovaatimus koskee sitä osaa, joka ei ole luomussa.
luonnon monimuotoisuuden ja maiseman suojelu olisi sit seuraavana aiheena. Eli tästä on nyt ihan vaan tällainen nostona tämä yksi dia. Maisemapiirteet pitää säilyttää. Sitten viime vuonna uutena tullut puiden leikkauskielto on edelleen. Eli maatalousmaalla olevia puita ei saa toukokuun alun ja heinäkuun lopun välisenä aikana leikata tai kaataa. Tällä rauhoitetaan lintujen pesintäaika. Haitallisten vieraslajien torjunta, eli hukkakaura ja jättiputken putkea pitää torjua. Ja jos on hukkakauraa lohkoilla, niin ne tulee ilmoittaa maaseutuelinkeinoviranomaiselle. Pysyvät nurmet Natura 2000 alueella, ne pitää säilyttää nurmena, ei saa kyntää. Ja jos sillä lohkolla on pysyvää nurmea ja osakin lohkosta sijaitsee Natura-alueella, niin se koko peruslohkon katsotaan olevan herkkää pysyvää nurmea. Niin tämmöisen lohkon voi halutessaan jakaa niin, että se Natura-alueella oleva pysyvä nurmi jää omaksi lohkoksensa ja sitten se muu ala omaksensa, niin silloin sillä muulla alalla ei ole sit sitä herkän pysyvän nurmen vaatimusta ja rajoitteita. Ja tässä samassa on sitten vielä tämä luonnon ja lintujen suojelu. Päästään kasvinsuojeluaineisiin, eli käytä kasvinsuojeluaineita oikein. Saa käyttää ainoastaan Suomessa hyväksyttyjä valmisteita. Tukes päättää näitä kasvinsuojeluaineiksi tarkoitettujen valmisteiden hyväksymisestä ja käytön ehdoista Suomessa, ja sieltä pitää yllä rekisteriä hyväksytyistä kasvinsuojeluaineista. Tuossa on linkki sinne. Kasvinsuojeluaineiden käytös pitää noudattaa myyntipäällysmerkintöjä, ja sieltä myyntipäällyksestä ilmenee käyttötarkoitus, eli esimerkiksi rikkakasvien torjunta-aine, käyttökohde, eli millä sitä saa käyttää, säilytysohjeet, että onko varastoinnissa jotain huomioitavaa, pitääkö olla esimerkiksi lukitussa kaapissa tai muuta, käyttömäärät ja ajankohdat, sitten on käytön rajoitteet, esimerkiksi vesistöjen läheisyydessä tai pohjavesialueella. Sitten siinä on myös ohjeita henkilösuojainten käytöstä. Ja nämä voimassa olevat myyntipäällysmerkinnät löytyy myös Tukesin kasvinsuojeluainerekisteristä. Ja ne kannattaa käydä aina katsomassa ennen kuin sitä kasvinsuojeluainetta alkaa käyttää, ettei ne ole muuttunut. Kasvinsuojeluaineiden käytöstä pitää kirjaa. Eli kasvulohkoittain pitää kirjata seuraavat tiedot, eli viljelykasvi, kasvinsuojeluaineen täydellinen nimi, kasvinsuojeluaineen käyttöajankohta ja määrä ja sit pinta-ala, jolle sitä kasvinsuojeluainetta on käytetty. Nämä muistiinpanot pitää säilyttää 3 vuoden ajan sen vuoden lopusta, jolloin kasvinsuojeluaineita on käytetty. Sitten kasvinsuojeluaineen ruisku pitää testauttaa 3 vuoden välein. 20 vuoden loppuun mennessä testatuilla ruiskuilla se testaus on voimassa vielä sen 5 vuotta. Ja sitten uudet ruiskut tulee testata ensimmäisen kerran 5 vuoden kuluttua ostopäivästä. Kasvinsuojeluainetutkinto tulee suorittaa 5 vuoden välein. Tässä on nyt esimerkki lohkomuistiinpanoista tai tämmöisestä lohkokortista. Eli sinne lohko, siis sen ei tarvitse olla mikään ohjelma valmis, vaan voi ihan Exceliin tai vaikka ruutupaperille kirjata nämä tiedot, kunhan ne tiedot sieltä sit löytyy. Eli mikä lohko on kyseessä? Lohkon nimi ja numero, siihen viljelykasvi, kylvösiemen, kylvöpäivä, muokkauspäivä, jos siellä on kerääjäkasvia, välikasvia tai perustettua nurmea, niin kaikki nekin sinne pitäisi sitten kirjata. Viljavuustiedot, eli maalaji, viljavuusluokka. Lannoitustiedot, mitä lannoitetta tai lannoitteita on käytetty. Lannoituspäivät, fosfori- ja typpitase. Tiedot kasvinsuojelusta, käytetty aine, sitten käyttöajankohta ja määrä ja syy kasvinsuojeluaineen käytölle, eli tehdyt havainnot. Pelkät rikkakasvit ei riitä, vaan pitäisi olla mainittuna myös, että mitä rikkakasveja siellä on havaittu. Ja ne pitää kaikki kirjata sinne lohkomuistiinpanoihin ylös.
Ja tuolla Ruokaviraston sivuilta löytyy nyt tämmöinen maataloustuotannon kirjaamisvaatimukset 2024. Siinä on aika hyvin koottune, että mitä mikäkin niin kuin esimerkiksi tuki vaatii, millaista kirjaamista ja mitä tämä ehdollisuus vaatii. Niin kannattaa käydä sieltä tutustumassa niihin kirjaamisvaatimuksiin. Rehujen ja elintarvikkeiden turvallisuus ja jäljitettävyys. Tämäkin on tällä aika pikaisesti tässä. Eli pitää kirjaa rehuista ja kasveista saatavista elintarvikkeista. Tilalle hankituista, tilalta luovutetuista, tilalla tuotetuista ja käytetyistä rehuista sekä rehujen turvallisuuden kannalta merkittävien näytteiden tuloksista on kirjanpito. Ja sitten jos hankitaan tilalle rehuja, niin ne pitää saa hankkia vain rekisteröidyltä tai hyväksytyltä rehualan toimijalta. Sitten kasveista saatavien elintarvikkeiden jäljitettävyyden varmistamiseksi pidetään kirjaa. Ja sitten jos tuotantoon liittyvistä ihmisten terveydelle merkityksellisten tutkimusten tuloksista pidetään kirjaa. Ja käytännössä katsoen nyt kaikki, jotka jotain siis rehuja, rehuksi luokiteltavia kasveja tai elintarvikkeeksi menevää viljaa kasvattaa, niin ne on kaikki sitten kuuluu tähän kirjanpito- tai velvollisuuden alle. Ja tässä on myös tämä kasvinsuojeluaineiden ja biosidien käytöstä on kirjanpito. Biosidit on siis haitallisten eliöiden torjunta-aineet, esimerkiksi rotanmyrkky. Että jos sitä jossain kuivurissa pidetään rotanmyrkkyä, niin siitä pitäisi olla kirjanpito. Jätteet, vaaralliset aineet, kasvinsuojeluaineet, biosidit, lannoitteet ja lääkerehut on varastoitu ja käsitelty asianmukaisesti rehuista ja kasveista saatavista elintarvikkeista erillään. Ja sitten vielä muistutuksen, että Suomessa rehua tuottavan, sekoittavan, valmistavan tai elintarviketuotantoeläimiin ruokkivan viljelijän on rekisteröidyttävä rehualan toimijaksi. Eli Ruokavirastoon, tuossa menee semmoinen F-lomake, joka sitten toimitetaan Ruokavirastoon. Sitten on myös muita ehdollisuuden vaatimuksia, mitkä ei nyt suoranaisesti tähän meidän ELY-keskuksen toimintaan tai meidän valvottavana ESO. On nämä eläinten hyvinvointiin liittyvät lakisääteiset hoitovaatimukset. Näitä sitten lähinnä noi AVIN läänineläinlääkärit valvoo, kuten myös tätä sallittuja eläinlääkkeitä ja lääkekirjanpitoa. Ja vuodesta 2025 alkaen on tulossa tämä sosiaalinen ehdollisuus, ja se koskee tuen saajien työntekijöiden työnsuojelua ja työehtoja. Ja tämä on myös AVIN valvomaa alaa. Ja jos sitten jotain puutteita niissä ehdollisuuden vaatimuksissa on, niin mä koostin tähän ihan suoraan sieltä ehdollisuuden oppaasta, että ehdollisuuden laiminlyönneistä aiheutuvat seuraamukset. Jos on tahaton laiminlyönti, niin sen seuraamus on pääsääntöisesti 3%, mutta sitten sitä seuraamusta voidaan alentaa 1%, jos se on joku tosi lievä. Ja satelliittiseurannan kautta havaituista laiminlyönneistä voidaan antaa 0,5% seuraamus. Ja sitten jos tämä tahaton laiminlyönti on vakava, niin se seuraamus on pääsääntöisesti 5%, mutta voidaan korottaa 10%:inkin. Ja jos sama laiminlyönti havaitaan tilalla uudestaan 3 kalenterivuoden sisällä, niin silloin on kyseessä toistuva laiminlyönti. Tällöin seuraamus on pääsääntöisesti 10%, mutta jossain lievässä tapauksessa voidaan alentaa 7%. Ja jos tämmöinen laiminlyönti jatkuu tai toistuu edelleen ilman perusteltua syytä, niin katsotaan tahalliseksi. Ja tahallisen laiminlyönnin seuraamuksen haarukka onkin sitten 15%-100%. Ja sitten tässä diassa on vielä nämä ehdollisuuden seuraamukset, että mihin tukiin ne kohdistuu. Eli kaikkiin EU-rahoitteisiin tai osarahoitteisiin tukiin. Ja sitten on noi pohjoiset hehtaarituet vielä lisäksi, joissa on siis pohjoinen hehtaarituki, yleinen hehtaarituki ja nuorten viljelijöiden tuki. Niin osa näistä ehdollisuuden vaatimuksista koskee myös niitä. Kiitos. Ja tuossa vielä, koska tämä esityshän nyt oli täynnä linkkejä, niin on vielä yksi linkki sinne ehdollisuuden oppaaseen, että siihen tosiaan kannattaa käydä tutustumassa. Kiitos Mari.
Muutamia kysymyksiä on tullut tänne chattikenttään, eli kysyttiin, että koskeeko viljelykiertovaatimus tänä vuonna luomutiloja. Ja tosiaan viljelykiertovaatimus ei koske luonnonmukaisen tuotannon aloja, mutta jos luomutilalla on tavanomaisessa viljelyssä olevia aloja, niin niitä se viljelykiertovaatimus sitten kuitenkin koskee. Sitten kysyttiin myös, miten suojakaistaa on mahdollista perustaa suojaviljaan, niin kuin siellä Marindialla sanottiin, niin tosiaan suojakaistan voi perustaa ihan kylvämällä monivuotisia nurmikasveja suojaviljaan, mutta ei saa käyttää lannoitteita siinä sitten perustamisen yhteydessä. Ja tuohon lohkokirjanpidosta kysyttiin myös, mutta vastataan siihen sitten kirjallisesti vielä myöhemmin. Ja seuraavaksi meille tulisi kertomaan tärppejä tukimuodoista Heli Varpula Huittisten maaseutupalveluista. Ole hyvä, Heli. Kiitos. Hei vaan kaikille Huittisista. Huittisista olen ja Huittisten yhteistoiminta-alueelta maaseutupäällikkö. Ja näkyykö esitys? Hyvä. Eli mulla on tärppejä eri tukimuodoista. Lähdetään tässä kohtaa katsomaan joitakin tukimuotoja. Niitä tulee näissä seuraavissa esityksissä sitten. Tässä mun esityksessä on perustulotuesta ja uudelleenjakotulotuesta, nuoren viljelijöiden tulotuesta ja tärkkelysperunapalkkiosta ja erikoiskasvipalkkiosta ja kansallisista peltotuista. Ja yleisesti tuossa alussa nuo perustulotuki, uudelleenjakotulotuki, EU:n nuoren viljelijän tulotuki, tärkkelysperunapalkkio, erikoiskasvipalkkio, niin ne ovat suoria tukia ja myös ekojärjestelmätuki, joka sitten on Millan esityksessä. Niin tässä on ihan yleistä, mitä suorien tukien maksamisessa pitää sitten ehtoja täyttää. Eli pitää olla aktiiviviljelijä, niin kuin Jessica kertoi, aktiiviviljelijä vaatimuksista ja ehdollisuuden noudattamisesta kuultiin äsken. Ja sitten maataloustoiminta pitää olla siellä hyväksyttyä siellä lohkolla ja maatalousmaalla on vaatimuksia, mistä kuultiin esityksissä. Suorat tuet ei vaadi korvauskelpoisuutta lohkolta ja suoria tukia ei makseta, jos yhteensä koko tilan suorat tuet on alle 500 €. Ja suoria tukia joka vuosi, niiden tukitasot tarkentuu haetusta pinta-alasta riippuen, että nyt tässäkin esityksessä olevat tukitasot on vain enintään tukitasoja hehtaaria kohden, että se riippuu siitä, kuinka paljon niitä haetaan koko valtakunnassa. Ja perustuen hakurasti on aina edellytys muiden tukien, suorien tukien myöntämiselle. Ja tuen ehtojen noudattamista seurataan satelliiteilla. Tässä on tukitasot 24 vuonna haettavaan perustulotukeen ja uudelleenjakotulotukeen. AP-alueella noin 148 000 000 € jaossa ja enintään 139,37 € hehtaari voidaan maksaa. Ja C-alueella 146 000 000 € tekee noin 119,49 € hehtaari. Ja uudelleenjakotulotuki, mikä viime vuonna oli tällainen uusi tukimuoto A, B ja C-alueella, sitä 26,10 000 000 € ja se tekee noin 17,75 € hehtaari ja sitä maksetaan kaikille tiloille 50 hehtaariin asti. Nuorten viljelijöiden tulotuki on suoraa tukea myös ja hakijan on pitänyt aloittaa tilonpidon ensimmäistä kertaa pääasiallisena yrittäjällä ja hänellä on tilan määräysvalta. Ja hakijan on oltava ensimmäisenä perustulotuen tai perustuen hakuvuonna korkeintaan 40-vuotias ja tänä vuonna siihen käy vuonna 1984 syntyneet. Yhteisömuotoisella tilalla kaikkien määräysvaltaisten osallisten on täytettävä ikää ja aloittamista koskeva vaatimus. Eikö dia vaihdu?
kuittaisiko joku? Täällä näkyy nuorten viljelijöiden tulotuki dia 5. Kyllä. Myös hakijan ammattitaitovaatimuksen on täytettävä jokaisena vuonna, kuten myös pääasiallinen yrittäjyys ja määräysvalta on täytettävä jokaisena vuonna nuorten viljelijöiden tuen hakuvuonna. Ja miten haetaan? Tuki on haettava ensimmäisen kerran viimeistään viidentenä vuonna aloittamisesta. Suositus on, että sitä haetaan heti, kun ikä ja nämä muut vaatimukset täyttyy. Mutta se on mahdollista hakea 5 vuoden aikana siitä ensimmäisen kerran siitä aloittamisesta. Tilan on haettava myös perustulotukea, jotta tuki voidaan maksaa. Ja hakurastin voi lisätä myös muutosaikana 18.6. jälkeen, jos tilan SPV-kauppa on tehty tämän hakuajan jälkeen sinne elokuun loppuun mennessä. Tukea maksetaan enintään 5 peräkkäisenä vuonna. Ja tukikelpoinen ala on sama kuin perustulotuessa. Sitä maksetaan enintään 150 hehtaarille tilalla ja maksetaan 88 € hehtaaria kohden. Nyt tänä vuonna näille uusille 24 hakijoille on tullut uusi vaatimus, uudistettu ammattitaitovaatimus, ja tämä on nyt viime vuonna ollut ensimmäistä kertaa tämä ammattitaitovaatimus, ja se nyt muuttuu vuodesta 2024 lähtien uusilla hakijoilla. Eli luonnollisten henkilöiden ryhmässä aviopuolisot, yhtymät, kuolinpesät, kaikilla ryhmän jäsenillä pitää olla vähintään toisen asteen luonnonvara-alan tutkinto tai 3 vuoden työkokemus luonnonvara-alalta ja vähintään 1/2 työkokemuksen perusteella hyväksytyistä vähintään 20 opintoviikon, 30 opintopisteen tai niitä vastaavan osaamispistemäärän laajuinen luonnonvara-alan koulutus, josta talousopintoja vähintään 10 opintoviikkoa, 15 opintopistettä tai niitä vastaava osaamispistemäärä. Talousopinnot voi olla myös muustakin koulutuksesta kuin tästä luonnonvara-alan koulutuksesta. Ja myös yhteisöhakijoilla 24 vuodesta lähtien uusilla on tämä uusi ammattitaitovaatimus. Eli jokaisella yhteisön määräysvaltaisella jäsenellä vähintään toisen asteen luonnonvara-alan tutkinto tai sitten 3 vuoden työkokemus luonnonvara-alalta ja siitä työkokemuksen perusteella hyväksytyistä pitää olla niitä talousopintoja vähintään 1/2 näistä luonnonvara-alan koulutuksen opintoviikoista tai opintopisteistä. Miten tämä ammattitaitovaatimus sitten eri vuosina käyttäytyy tässä taulukossa? Vuonna 2024 hakeneet, niin täyttää tätä uutta vaatimusta. Ja vuonna 2023 hakeneet ensimmäistä kertaa, heillä on vuoden 2023 vaatimus ammattitaitovaatimuksessa. Ja vuonna 2022 tai aiemmin hakeneet, niin silloin vaatimus ei koske ollenkaan hakijaa. Jos hakija vaihtuu, hakujakso pidentyy, sovelletaan hakuvuoden sääntöjä. Koulutus on oltava hankittuna hakuvuonna viimeistään elokuun loppuun mennessä. Todisteet on toimitettava kuntaan sähköisenä liitteenä tai paperilla. Ja tukeen lisättyjen henkilöiden tulee täyttää tilan ensimmäisen hakuvuoden ehtoja. Huomioi koulutusvaatimuksen täyttyminen myös silloin, jos osallisia poistuu. Tämä vaatimus on noudatettava koko ajan. Sitten seuraavana. Nämäkin oli niitä suoria tukia. Tärkkelysperunapalkkio ja erikoiskasvipalkkio. Tärkkelysperunapalkkiossa ei ole tänä vuonna muutoksia tukiehdoissa verrattuna viime vuoteen. Edelleen viljelysopimus pitää palauttaa kuntaan 18.6. mennessä. Hakuaika päättyy silloin ja sähköistä liitettä toivotaan tai sähköpostin liitteenä. Tärkkelysperunapalkkiota maksetaan enintään 570 € hehtaari. Ja erikoiskasvipalkkio maksetaan kuten viime vuonnakin pääosin
avomaan vihanneksista AB-alueella, tattarista, valkuaiskasveista, öljykasveista, niin kuin viime vuonna. Uusi palkkiokelpoinen valkuaiskasvi on kikherne ja ei enää palkkiokelpoinen vuodesta 2024 alkaen auringonkukka. Hampusta tarvitaan vakuustodistuskuntaan ja tiedot siemenmäärästä sekä kylväpäivämäärä sinne 18.6. mennessä. Ja sitten sokerijuurikkaan viljelysopimus kuntaan 18.6. mennessä ja mielellään sähköinen liite. Ja erikoiskasvipalkkiota maksetaan enintään 120 euroa hehtaarilta. Ja näitäkin tukia seurataan satelliiteilla, esimerkiksi erikoiskasvipalkkiossa tai tärkkelysperunapalkkiossa, jos tärkkelysperunapalkkion ilmoitetulla alalla ei ole perunaa, niin siitä voi tulla selvityspyyntö. Sitten mennään kansallisiin tukiin. Ja tämä on koko maassa maksettava kansallinen tuki sokerijuurikkaasta ja se maksetaan viljelyalan perusteella 350 euroa hehtaari ja tässä tuessa ei ole muutoksia vuoteen 2023 verrattuna. Sitten C-alueen yleinen hehtaarituki maksetaan maatalous-, puutarha- ja peltoenergiakasveista. Näidenkään tukisummien ja ehtojen muutoksia ei ole vuoteen 2023 verrattuna. Tässä näette C-alueen eri alueet ja mitä yleistä hehtaaritukea hehtaarilta maksetaan. Eli C2-alueella 10 euroa hehtaari, C2B ja saaristoalueella 20 euroa hehtaari ja C3 ei vehnästä, mallasohrasta ja pohjoista hehtaaritukea saavasta alasta, mutta kyllä avomaan vihanneksista 30 euroa hehtaari ja C4-alueella samoin samat ehdot, mutta 55 euroa hehtaari. Sitten nuorten viljelijöiden tuki C-alueella. Tämä on C-alueelle maksettavaa tukea ja myös sitten saa yhtä aikaa myös tätä äsken puhuttua nuorten viljelijöiden tulotukea ja tätä maksetaan maatalous-, puutarha- ja peltoenergiakasveista C1-C4-alueella 50 euroa hehtaari ja hakemuksen voi siirtää jatkajalle, joka täyttää ammattitaitovaatimuksen. Samat hakijaa koskevat vaatimukset kuin nuorten viljelijöiden tulotuessa. Ja sitten pohjoisen hehtaarituen eli C-alueen maksettavan tuen ehdosta, niin tässä kertauksena ihan samoin kuin viime vuonna. Ikä koskeva ehto, yli 18-vuotias pitää olla, maatalousmaata 5 hehtaaria tai 1 hehtaari puutarhakasvien viljelyssä, pitää noudattaa ympäristöehtoja, ehdollisuudesta koskevia, mikä koskee sängenpolttoa, suojakaistoja, maisemapiirteitä, puiden leikkauskieltoa sekä hukkakauran ja jättiputken torjuntaa. Ja viljelytapaa pitää noudattaa paikkakunnan mukaisesti ja lisäksi avomaan vihannesten sadonkorjuu pohjoisessa hehtaarituessa, se on ehtona. Peruslohkoilla pitää olla korvauskelpoisuus ja pitää noudattaa maatalousmaan ja maataloustoiminnan vaatimuksia. Ja tässä näkyy pohjoisen hehtaarituen tukitasot ja mistä maksetaan, eli C1, C2 ja C2B ja C-saaristoalueella rukiista, sokerijuurikkaasta, tärkkelysperunasta ja C1, C4 alueella avomaan vihanneksista, eli rukiista 75 euroa, sokerijuurikkaasta 100 euroa, tärkkelysperunasta 100 euroa ja avomaan vihanneksista 350 euroa hehtaari. Sitten täällä on tullut uusia kasvikoodeja tänne valkuaiskasvuston puolelle C1 C2 alueella. Eli valkuaiskasvusto, missä valkuaiskasvi on yli puolet. Niin seos, tämä oli viime vuonnakin herne, härkäpapu, makealupiini, linssi, viljan seos. Ja uutena seoskasvusto herne, härkäpapu, makealupiini, linssi, öljykasvit. Seoskasvusto, valkuaiskasvit ja öljykasvit ja seoskasvusto valkuaiskasveista 45 euroa hehtaari. Ja lisäksi peltokasveista maksetaan hiukan korkeampaa 75 euroa hehtaari
tattarista, kvinoasta, ruokaherneestä, rehuherneestä, härkäpavusta, linssistä, kikherneestä, ruistankiosta, rypsistä, rapsista, hampusta, pellavasta ja öljykasvien seoskasvustosta. Kiitos. Siinä oli esitykseni. Onko kysymyksiä? Kiitos. Eli näihin suoriin ja kansallisiin tukiin ei ole tullut täältä kysymyksiä, mutta voitaisiin täältä nostaa nyt muutama näitä ehdollisuuden kysymyksiä vielä. Eli lohkokirjanpidosta kysyttiin, että riittääkö lohkon sadoksi korjuun yhteydessä tehty arvio vai pitääkö sato olla toteutunut sato myyntitositteen tai muun vastaavan perusteella. Ja tosiaan sen lohkokirjanpitoon riittää ihan se sadonkorjuun yhteydessä tehty arvio. Sitten kysyttiin vielä tuosta viljelykiertovaatimuksesta, että jos tilan pellot on luomussa, mutta karja on tavanomaisessa tuotannossa, niin koskeeko viljelykiertovaatimus tällöin sit niitä tilan lohkoja, mutta ei koske tämmöisessä tapauksessa. Ja sitten päästään eteenpäin, eli Ilmari Penttilä Rauman seudun maaseutupalveluista tulee kertomaan ympäristösitoumuksesta ja luonnonhaittakorvauksesta. Ole hyvä, Ilmari. Joo, kiitos. Aamupäivää kaikille. Olen tosiaan Ilmari Penttilä ja laitan täältä vielä esityksen jakoon, niin päästään alkuun. Eli nyt varmaankin näkyy esitys. Näkyy, joo. Eli tosiaan mulla aiheena luonnonhaittakorvaus ja ympäristösitoumus, eli puhutaan aika usein myös ympäristökorvauksesta, mutta ihan tarkkaan ottaen ympäristökorvaukseenhan kuuluu myös sitten ne ympäristösopimukset ja tämä nimenomaan sitten se toinen osa, eli ympäristösitoumus. Ja näillähän yhteistä on se, että molemmat edellyttää korvauskelpoisuutta lohkoilta. Ihan lyhyesti luonnonhaittakorvauksesta ensin. Siinä ei ole mitään muutoksia. Viime vuoteen verrattuna tukitasot ihan samat, mutta lähinnä muistutuksena se, että vähimmäisala on tuo 5 hehtaaria ja sitten toinen asia, mikä on hyvä muistaa, niin on tuo kesantorajoite. Eli silloin, jos on kesanto- ja luonnonhoitonurmea enintään 25% yhteensä, luonnonhoitokorvaus maksetaan koko alalle, mutta sitten kun mennään sen 25% yli, niin silloin toi sitten maksualaa rajataan, eli tuossa esimerkkinä 100 hehtaarin tila, jolla on 30 hehtaaria luonnonhoitonurmea ja 70 hehtaaria kauraa, eli siis se 30% on maksurajoitteen alasta alaa, niin silloin maksetaan luonnonhoitokorvaus koko kaura-alalle ja sitten se luonnonhoitonurmen maksuala saadaan, kun se kaura-ala jaetaan 3:lla, eli se viljelykasvin ala jaetaan 3:lla, tulee reilu 93 hehtaaria yhteensä. Eli vajaa 7 hehtaaria jää ilman luonnonhaittakorvausta. Ja sitten vielä muistutuksena toi, että isoilla tiloilla sitten, kun mennään yli 150 hehtaarin tai yli 300 hehtaarin, niin luonnonhaittakorvausta sitten maksetaan niille ylimeneville hehtaareille vähän vähemmän. Sitten mennään sinne ympäristösitoumukseen. Täälläkään ei juurikaan muutoksia ole, jotain ihan pieniä tulee tässä esityksessä viime vuoteen verrattuna ne muutokset sitten esille. Ruokavirastohan ei ole vielä tämän vuoden sitoumusehtoja julkaissut, että siellä jos menee ruokaviraston sivulta katsomaan, niin siellä on ne viimevuotiset sitoumusehdot ja siellä ei näitä tässä esityksessä tulevia muutoksia vielä ole siellä sitoumusehdoissa, mutta varmaan lähiaikoina ruokaviraston tämän vuoden sitoumusehdot julkaisee. Eli tosiaan 5 vuoden sitoumus. Jos ei ole viime vuonna sitoumusta antanut ja on korvauskelpoista alaa, niin voi antaa uuden sitoumuksen. Tai sitten esimerkiksi sukupolvenvaihdoksen yhteydessä voi se viime vuonna annetun sitoumuksen siirtää jatkajalle. Sitten aina muistutuksena, että sitoumuskausi ja vuosi alkaa aina 1.5. Eli kun puhutaan sitoumusvuodesta, niin alkaa 1.5. päättyy 30.4. Eri asia kuin kalenterivuosi. Tosiaan 5 hehtaaria vähintään korvauskelpoista alaa, tai sitten jos on puutarhakasvia, niitä riittää hehtaari.
Ja ympäristösitoumus koskee koko korvauskelpoista alaa, eli kaikki hallinnassa oleva korvauskelpoinen ala on automaattisesti sitoumusala. Eli esimerkiksi jos tänä vuonna tulee viime vuonna sitoumuksen antaneille uusia lohkoja, jotka on korvauskelpoisia, niin ne on automaattisesti sitoumuksella. Sitten mennään tähän ympäristösitoumuksen kokonaisuuteen, eli siellä on ensin nämä tilakohtaiset toimenpiteet, jotka on kaikille sitoutuneille pakollisia. Eli näitä täytyy noudattaa, jos ympäristösitoumuksen antaa ympäristökorvausta hakee. Ja tästä tilakohtaisesta toimenpiteestä maksetaan peltokasveille 45 euroa hehtaari, puutarhakasveille ja kuminalle 113 euroa hehtaari. Siellä on 3 pakollista vaatimusta ja 7 eri valinnaista vaatimusta, joista sitten 2 on valittava joka vuosi. Näitä käydään tuossa kohta tarkemmin läpi. Nämä tässä ensin listauksena. Tuo valinnaisten vaatimusten perässä, 4 toimenpiteen perässä lukee otantatarkastus 5%. Tarkoittaa sitä, että näistä toimenpiteistä sit Ruokavirasto tekee 5% satunnaisotannan tämän toimenpiteen valinneista ja sitten tämä on nyt viime vuoden osalta parasta aikaa käynnissä, eli sitten jos olette näitä toimenpiteitä viime vuonna valinneen, niin kunnasta on voinut tulla tai tulee lähiaikoina sitten pyyntö asiakirjoista näihin toimenpiteisiin liittyen, jos olette otantaan osunut. Ja toinen kokonaisuus on sitten nämä lohkokohtaiset toimenpiteet, joita voi valita haluamansa lukumäärän, pakko jo valita yhtään, tai voi valita kaikki, jos ne tilalle sopii. Nämäkin tässä ensin listana, ja näistäkin käydään sitten tarkemmin läpi. Tuosta lintupelloista en puhu tässä esityksessä, että on enempää, se on vaan mainintana, koska niitä ei täällä alueella oikeastaan aloja ole, mihin voisi lintupeltoja ilmoittaa. Syysilmoitus koskee noita 4 toimenpidettä, missä se suluissa perässä on mainittuna. Sitten näistä toimenpiteistä jotain vielä yleistä asiaa ennen kuin mennään niihin tarkemmin. Eli nyt muutoksena siihen aikaisempaan 2022 vuonna päättyneeseen ympäristösitoumukseen, niin tämä toimenpiteiden valinta on hyvinkin joustavaa, eli ne voi vuosittain vaihdella sekä nämä tilakohtaiset että lohkokohtaiset toimenpiteet. Toki tähän on muutama poikkeus, mitkä tulee tuossa vastaan. Eli esimerkiksi heti tuossa, jos on ilmoittanut viime vuonna suojavyöhykkeitä, turvepeltojen nurmia tai valumavesien hallintaa, niin silloin niitä pitää myös tänä vuonna ilmoittaa samoille aloille ja koko sitoumuskauden loppuun asti sitten, tai muuten tulee takaisin perintää niistä maksu niille aloille maksetuista korvauksista. Toki jos hallinta vaihtuu, niin ei silloin tarvitse jatkajan tai kelle se siirtyy se ala, niin ei tarvitse näitä noudattaa, mutta niin kauan kuin ne on omassa hallinnassa. Ja sitten pitää muistaa myös noin syysilmoituksella ilmoitettavat toimenpiteet, eli se kiertotalouden edistäminen ja valumavedet myös siinä peltotukien haussa valita. Tänä vuonnahan nyt tuli poikkeuksena se täydentävä haku siinä syysilmoitusajan jälkeen, mutta semmoista nyt ei enää toista kertaa ole tulossa. Eli jos ei kiertotalousrastia muista, niin se menee sitten ohi siltä vuodelta. Ja tosiaan näitä toimenpiteitä voi peltotukien haun muutosaikana sinne 2.10. asti sitten sekä lisätä, poistaa että vaihtaa. Sitten mennään tilakohtaiseen toimenpiteeseen ja siellä on ensin nämä 3 pakollista vaatimusta. Ja sen verran vielä yleisesti mulla on näissä dioissa vähän enemmän tekstiä, mitä mä tässä käyn läpi, mutta kun saatte tämän aineiston, niin sitten voitte vielä tarkemmin lukea semmoisia kohtia, mikä itseä kutakin koskee. Eli viljavuustutkimuksesta oli jo tuolla ehdollisuuden esityksessä puhetta, tuossa vielä kertauksena nämä ympäristösitoumuksen vaatimukset, eli näyte per 5 hehtaari yli 1,5 hehtaarin lohkoilta ja näytteenottoväli 5 vuotta. Ja tosiaan se ratkaisee, että voiko lannoittaa lohkoa. Eli vaikka ei lannota, niin jos on semmoinen kasvi, mitä voi lannottaa, niin pitää nämä viljavuustutkimukset olla. Sitten on lohkokohtaiset muistiinpanot, mitkä oikeastaan myös, niin kuin tuolla Marin ehdollisuuden esityksessä tuli, niin siellä on melkein sama vaatimus lohkokohtaisista muistiinpanoista. Tämä ei paljon lisää vaatimuksia tuo.
Ja ilmastoympäristösuunnitelma ei voi vielä tehdä. 1.5. alkaen tänä vuonna, viime vuonna sitoutunut voi sen tehdä, ja Ruokavirasto tähän julkaisee mallipohja, mutta ei sellaista mallipohjaakaan vielä ole, mutta tosiaan sitä ei voi vielä tehdäkään. Sitten mennään näihin valinnaisiin tilakohtaisiin toimenpiteisiin, mitä oli siis 7 ja piti 2 valita, siis tasan 2. Ei voi valita enempää kuin 2. Ja ensimmäisenä tämä ilmastoympäristökoulutus, mikä on nyt myös ajankohtainen niille, jotka viime vuonna sen valitsi, koska viime vuonna tämän toimenpiteen valinneiden pitää nyt sitten huhtikuun loppuun mennessä suorittaa tämä ilmasto- ja ympäristökoulutus sitten siellä vipupalvelun kautta. Eli sinne koulutukseen pääsee, kun vipupalveluun menee siihen etusivulle ja heti siitä löytyy se nappi hae tukia ja jätä ilmoituksia. Eli samaa kautta, mistä esimerkiksi pääsi syysilmoitukselle. Ja siellä on sitten se ilmasto- ja ympäristökoulutus ja sieltä sitten on linkki tämmöiseen erilliseen oppimisympäristöön, missä sen voi suorittaa. Ja jotta sen voi suorittaa, niin täytyy olla tilan osallinen, jolla on asiointioikeudet. Ja siellä on 5 eri osiota, joista voi valita yhden. Eli ei ole väliä, minkä niistä suorittaa tänä vuonna. Ja sitten sinne jää 4 jäljelle, eli jos tämän toimenpiteen valitsee tänäkin vuonna, niin sitten pitää valita niistä 4 jäljelle jääneestä 1. Eli siellä löytyy niin monta, että voi sen joka sitoumusvuonna valita. Ja jos sen tänä vuonna valitsee, niin syksyllä sen 2.10. jälkeen sitten, kun muutosmahdollisuus menee kiinni, niin pääsee taas koulutusta suorittamaan. Seuraavana tämä monivuotiset monimuotoisuuskaistat. Tämä oli aika vähän valittu toimenpide ainakin viime vuonna. Eli tämä on tämmöinen 3 metriä leveä nurmikasvusto koko lohkon ympäri. Muutoksena se, että ei tarvitse olla enää nurmi- tai niittykasvien siemen seos, vaan voi olla vaikka joku yksi nurmikasvi, vaikka puhdas timoteikasvusto. Tämä en oikeastaan käy sen enempää muuten läpi, mutta tämä on nyt poikkeus näihin tilakohtaisiin toimenpiteisiin. Eli jos tämän on viime vuonna valinnut, niin tämä pitää myös valita sit koko sitoumuskauden loppuun. Tai jos valitsee tänä vuonna, niin jäljellä olevat sitoumusvuodet pitää valita, jos on semmoisia lohkoja, missä se on mahdollista toteuttaa. Sitten on maaperän seuranta, mikä on nyt yksi niistä toimenpiteistä, mistä nyt viime vuodelta sit pyydetään asiakirjoja niiltä otantaan osuneilta. Eli tässä siis piti 2 vähintään 0,5 hehtaarin peruslohkolta joko teettää laaja maa-analyysi tai sitten tämmöinen maaperäskannaus. Muutoksena tuohon laajaan maa-analyysiin, eli riittää sitten tästä vuodesta alkaen 1 näyte per peruslohko siitä pinta-alasta riippumatta. Eli vaikka on 20 hehtaarin lohko, niin riittää se 1 näyte, kun vielä viime vuoden osalta mentiin sillä samalla näytetiheydellä kuin se perusviljavuustutkimuskin, eli 1 näyte per alkava 5 hehtaaria. Tässä nyt sitten kannattaa olla tarkkana, että kun tuon laajan maa-analyysin tekee, että tilaa sitten sieltä laboratoriosta semmoisen analyysin, mikä ehdot täyttää. Ainakin tässä nyt on tullut vastaan, että siellä taisi olla puolella otantaan osuneista semmoinen näyte, mikä ei vaatimuksia täyttänyt. Mutta sitoumusvuonna marraskuun loppuun mennessä pitää analyysi teettää. Tulokset ei tarvitse olla marraskuun loppuun mennessä, riittää, että analyysi on tilattuna marraskuun loppuun mennessä. Sitten seuraavana orgaaniset ravinteet, 5 eri vaihtoehtoa, riittää kun joku jotain näistä 1 toteuttaa, eli nämä on lähinnä kotieläintilalle sopivia toimenpiteitä. Eli täällä on lannan separointia, liettäjän laskeutusmenetelmää, biokaasulaitoksessa lannan käsittelyä, lannan luovutusta tai sitten nurmikasvuston toimittamista biokaasulaitokseen, mikä nyt tietysti sopii myös sitten kasvinviljelytilalle. Seuraava tilakohtainen toimenpide, pölyttäjien ravintokasvit. Eli tässä on nuo tietyt kasvit, mitkä on tuolla lopussa listattuna, mitkä täyttää tätä toimenpidettä. Eli helppo toimenpide silloin, jos noista listatuista kasveista jotakin viljelee, niin toimenpide oikeastaan täyttyy sillä. Kunhan sitä on vähintään
kahdella eri peruslohkolla, vähintään 0,5 hehtaarin kokoisella, ja tähänkin nyt muutoksena sitten hiukan helpotusta, eli viime vuonnahan se täytyy olla koko peruslohko näillä kasveilla. Nytkin mennään sillä hehtaarin kokoiseen peruslohkoon asti, mutta sitten jos on yli hehtaarin kokoinen peruslohko, niin siellä riittää, että on hehtaari esimerkiksi hernettä vaikka tuolla 20 hehtaarin lohkolla. Ja muu saa olla vaikka kauraa. Kun viime vuonna oli sitten tarvinnut se koko 20 hehtaarin lohko olla vaikka sillä herneellä. Tai vaikka herneellä ja rypsillä. Täsmäviljelymenetelmät. Siellä nämä 5 vaihtoehtoa, joista pitää yhtä toteuttaa. Näitäkään en oikeastaan käy tarkemmin läpi. Eli helppo toimenpide tavallaan valita silloin, jos on semmoinen kone olemassa, millä pystyy tämmöisen toteuttamaan, niin sehän ei nyt sitten käytännössä aiheuta mitään muuta kuin, että sitä kyseistä konetta käyttää. Sitten seuraavana tämä hyvin yleisesti valittu tilakohtainen toimenpide, eli kasvintuhojen, kasvitautien seuranta- ja tunnistussovellukset. Viime vuonna valittiin tosiaan hyvinkin paljon. Ja tässä pitää sitten olla käytössä tämmöinen vuorovaikutteinen sovellus, jolla voidaan rikkakasveja, kasvitauteja, kasvintuhojia tunnistaa ja seurata. Ja siitä pitää sitten sen käytöstä muistaa ottaa niitä kuvan kaappauksia, että sitten taas kun tämäkin kuuluu niihin otantatarkastettaviin toimenpiteisiin, niin on sitten osoittaa jollakin, että sovellusta on käyttänyt. Ruokavirasto on listannut noi sovellukset, mitkä tuossa alareunassa näkyy, eli noin 7 sovellusta. Se on viime vuoden kesäkuun tilanne, eli nämä löytyy ihan sieltä sitoumusehdoissa. Tuohon saattaa sitten jotakin uusiakin sovelluksia Ruokavirasto vielä tälle kasvukaudelle listata, mutta noin nyt ainakin on semmoisia, mitkä kelpaa. Eli siinä oli ne tilakohtaiset valinnaiset toimenpiteet, eli 7, mistä piti 2 valita. Ja sitten mennään tänne lohkokohtaisiin toimenpiteisiin, joita siis voi olla valitsematta yhtäänkin, mutta tosiaan tilanteen mukaan, mikä tilanne on, niin sitten voi sopivia valita. Ensimmäisenä maanperannus- ja saneerauskasvit, josta maksetaan 190 hehtaarille. Eli tosiaan voi ilmoittaa tai maksetaan semmoisille lohkoille, jotka on ollut edellisenä vuonna 1-vuotisten tuotantokasvien viljelyssä. Eli rajaa sitten tosiaan sen pois, että näitä ei voi 2 peräkkäisenä vuonna samalle lohkolle ilmoittaa tai ei makseta, jos ilmoittaa. Mutta käy mikä tahansa 1-vuotinen tuotantokasvi, eli ihan yhtä hyvin vilja tai peruna tai sokerijuurikas, ei ole sillä väliä mikä 1-vuotinen tuotantokasvi. Tuossa on sitten listattu maanparannuskasvit ja saneerauskasvit, eikä voi olla muita kasveja kuin näitä listattuja tai niiden seoksia. Viime vuonnahan oli ihan myynnissä näitä seoksia, mitä myytiin maanparannuskasveina tai saneerauskasveina, ja niissä oli kyllä sitten muitakin kasveja kuin näitä listattuja. Toivottavasti nyt nämä siemen kauppiaat on sitten tehnyt seoksensa näiden ehtojen mukaiseksi jo tänä vuonna. Saa lannoittaa, saa käyttää kasvinsoluaineita. 2 kuukautta pitää kylvöstä säilyttää, voi niittää tai murskata kasvukauden aikana ja saa käyttää hyödyksi. Ja täällä on sitten maksurajoite, eli 20% korvauskelpoisesta alasta voidaan maksaa. Jos ilmoittaa enemmän, niin sitten ei makseta sille ylimenevälle alalle. Kerääjäkasvit, ei mitään muutoksia. Viime vuoteen 97 € hehtaari. Tuossa on listattuna kasveja. Kylvö voi olla kylvön yhteydessä tai viljan orasvaiheessa esimerkiksi viljalle tai sitten ennen tai jälkeen viljelykasvin korjuun, mutta kuitenkin viimeistään 15.8. Kerääjäkasvia ei saa lannoittaa, vaan lannoitetaan tietysti sitä viljelykasvia. Saa päättää aikaisintaan 15.9. kasvinsuola-aineella muokata aikaisintaan 1.10. Mutta jos
kylvää syyskylvösen kasvi, niin silloin nuo päivämäärät ei koske, eli sitten ei ole mitään päivämäärärajaa, vaan pitää sen kerääjäkasvin siellä vähintään 6 viikkoa olla, ja täällä on maksurajoite 30%. Seuraavana kiertotalouden edistäminen, ei mitään muutoksia viime vuoteen. Noin levitysmäärät pitää muistaa, ja sitten toi, että jos levittää tätä korkea fosforista, eli nimenomaan, että se fosforia täytyy olla yli 3 kiloa kuutiossa, eli olla tarkkana, että se on nimenomaan yli 3 kiloa kuutiossa, eikä yli 3 kiloa tonnissa. Maksuala 80%, ja tähän liittyy se syysilmoitus. Suojavyöhykkeenä pitää sitten muistaa ilmoittaa samat alat kuin viime vuonna tosiaan, ettei tule sitä takaisin perintää. Tänä vuonna voi vielä ilmoittaa uusia suojavyöhykkeitä, ensi vuonna ei enää voi. Ja sitten tänä vuonna on tullut uusia suojavyöhykkeeksi kelpaavia aloja, mitkä sitten tulee vipuun, ne ei ole vielä, mutta tuosta linkistä löytyy sitten semmoinen karttapalvelu, missä nyt näkyy ne uudet suojavyöhykkeeksi kelpaavat alat jo nyt tai on näkynyt jo syksystä asti. Täällä on se sadonkorjuu velvoite, mutta siihen muutoksena, että se on viimeistään 15.9. niin kuin koskee näitä kaikkia muitakin nurmia, eli se muuttuu sieltä elokuun lopusta syyskuun puoliväliin se päivämäärä. Turvepeltojen nurmia, näitä on myös hyvin vähän ilmoitettu tällä alueella. Tämä on periaatteessa hyvin samanlainen toimenpide kuin nuo suojavyöhykkeet, mutta ainoa täällä ilmoitetaan sitten, että täytyy olla turvemaata, mihin ilmoittaa. Täällä saa käyttää lannoitteita, mutta ei kasvinsuojeluaineita. Valumavesien hallinta. Siinäkään ei muutoksia. Eli voi ilmoittaa semmoiselle lohkoille, joilla on säätösalaitus tai altakastelu tai kuivatusvesien kierrätysjärjestelmä. Ja pitää tietysti muistaa ilmoittaa ne samat alat kuin viime vuonnakin. Ja jos ilmoittaa uutta alaa, niin sen pitää sitten olla joko turvemaata, hapanta sulfaattimaata joko näytteen perusteella tai sitten sen vipukarttatason perusteella tai sitten semmoista alaa, mikä on ollut siis siellä 22 päättyneellä ympäristösitoumuskaudella tässä vastaavassa toimenpiteessä. Ja tämän hetken tieto on se, että ilmoitetaan samanlaisesti kuin viime vuonnakin, eli peltotukien haussa valitaan toimenpide ja ilmoitetaan peruslohkot ja sitten syysilmoituksella ilmoitetaan toimenpiteen alat peruslohkoille. Sitten puutarhatiloja koskeva tämä puutarhakasvien vaihtoehtoiset kasvinsuojelumenetelmät, mistä maksetaan 500 euroa hehtaari. Siellä on nämä 6 eri mahdollista torjuntamenetelmää, mitä voi toteuttaa ja tämän korvauksen saada. Mikä sitten pitää muistaa, on tuo vaihtoehtoisen kasvinsuojelun ennakkosuunnitelma pitää sitten tehdä toukokuun loppuun mennessä. Ja tähän myös liittyy se syysilmoitus, eli jos käyttää kasvinsuojeluaineita tähän toimenpiteeseen ilmoitetuilla aloilla, niin ne ilmoitetaan sitten siellä syysilmoituksella. Eli se oli se viimeinen lohkokohtainen toimenpide ja sitten vielä loppuun tämmöinen, että mistä ei makseta sitä tilakohtaisen toimenpiteen korvausta, eli sitä 45 tai 113 euroa hehtaarille. Eli tämmöisiä nyt yleisempiä on kasvimaat, kesannot ja suojavyöhykkeet ja sitten nuo ekojärjestelmän nurmitoimenpiteet, niin niillähän ei sitten ympäristökorvausta erikseen makseta. Ja tosiaan suojavyöhykkeelle maksetaan vaan se lohkokohtaisen toimenpiteen korvaus, mutta ei sitä tilakohtaisen toimenpiteen korvausta. Kaikille muille lohkokohtaisille toimenpiteille maksetaan se tilakohtaisen toimenpiteen korvaus sen lohkokohtaisen toimenpiteen päälle. Eli kiitoksia, siinä oli. Kiitos Ilmari. Esitykseni. Tänne on muutamia kysymyksiä tullut. Eli kysyttiin, että löytyykö jostain taulukko, mistä näkee, mitä kaikkia tukia eri viljelykasvit saa eri tukialueilla. Ja Ruokaviraston hakuoppaalla on tämmöinen kasvien ilmoittaminen ja tukitasot kohta.
jos se näkee, että mitä tukia millekin kasville maksetaan, mutta tätä ei tosiaan ole vielä päivitetty tämän vuoden tiedoilla, mutta se löytyy tuolta Ruokaviraston nettisivuilta ja tuolla chatissa näkyy, tai on ihan linkki sinne, suoraan sinne hakuoppaan kohtaan. Sitten kysyttiin, että onko yksivuotinen säilörehu tuotantokasvi, niin kyllä se on tuotantokasvi. Ja saako lueteltuja maanparannus- ja saneerauskasvien siemeniä sekoittaa keskenään, niin kyllä sen voi kylvää seoksena. Ja sitten loppuihin vastaillaan taas tässä, kunhan ehditään, mutta sitten olisikin tauon aika. Eli noin 30 minuuttia olisi tauko, eli jatketaan 12.15 ja sitten päästetään ääneen Milla Ruhikorpi Porin maaseutupalveluista ja hän tulee sitten kertomaan ekojärjestelmätuesta sitten tauon jälkeen. Niin me sitten pikkuhiljaa aloittaa taas jatkamaan tätä koulutustamme. Minä olen tosiaan Ruuhikorven Milla Porin maaseutupalveluista. Minulla on aiheena tämä ekojärjestelmätuki, jota on sivuttukin jo tässä vähän aikaisemmissakin puheenvuoroissa. Ja käydään nyt vähän sitten tämän tuen perusteita ja rajoitteita ja varsinkin muutoksia lävitse seuraavaksi. Eli ekojärjestelmätuki. Avulla halutaan hillitä ilmastonmuutosta ja sopeutua muutokseen, edistää luonnonvarojen tehokasta hoitoa sekä suojella luonnon monimuotoisuutta. Maksetaan talviaikaisesta kasvipeitteisyydestä sekä luonnonhoitonurmien, viherrannoitusnurmien ja monimuotoisuuskasvien viljelystä koko maassa. Ekojärjestelmätuki on vuosittain haettava pinta-alatuki ja pienin kasvulohko, josta tukea voidaan maksaa, on 0,05 hehtaaria. Rajoitteista. Voi saada tukea talviaikainen kasvipeitteisyystoimenpiteistä, vaan jos saa myös perustulotukea, luonnonhoitonurmia, viherlannoitusnurmia ja monimuotoisuuskasveja koskevien ekojärjestelmien tukea voidaan myöntää yhteensä enintään 25% tilan suorien tukien tukikelpoisesta alasta. Tukialueella C luonnonhoitonurmia koskevan ekojärjestelmän tukea voidaan myöntää enintään 10% tilan suorien tukien tukikelpoisesta alasta. Ja sitten nämä tukimäärät. Ja tässä on tosiaan mainittu nämä tuen määrä toimenpiteittäin tänä vuonna ja enintään. Talviaikainen kasvipeite 50 euroa hehtaari, luonnonhoitonurmet 65 euroa hehtaari, viherlannoitusnurmet 80 euroa hehtaari, monimuotoisuuskasvit 300 euroa hehtaari. Ruokavirasto maksaa tämän ekojärjestelmätuen seuraavasti. Eli tuki talviaikaisesta kasvipeitteisyydestä hakuvuotta seuraavan vuoden kesäkuussa. Tuki luonnonhoitonurmista, viherlannoitusnurmista ja monimuotoisuuskasveista kahdessa osassa, hakuvuoden joulukuussa ja seuraavan vuoden kesäkuussa. Ja sitten päästään näihin muutoksiin. Talviaikaisen kasvipeitteen osalta on lisätty hyväksyttyjä kasveja tälle vuodelle, monivuotiset energia- ja puutarhakasvit, joiden rivivälissä on kasvusta. Luonnonhoitonurmet. Luonnonhoitonurmia koskevassa ekojärjestelmässä kasvuston tulee koostua vuonna 2024 tai aiemmin kylvetystä monivuotisista nurmikasveista. Kasvusto, jonka viljelyyn myönnetään luonnonhoitonurmia koskevan ekojärjestelmän tukea useampana kuin yhtenä perättäisenä vuonna, on niitettävä viimeistään 15.9.
joka toinen vuosi. Jos niittoa ei ole vuonna 2023 todettu pinta-alamonitoroinnissa, kasvusto on niitettävä vuonna 2024. Tässä on viljelijän apuna vipussa karttataso, josta voi katsoa, onko ala satelliittiseurannan perusteella niitetty vuonna 2023. Kasvustot, joita ei ole perustettu hakuvuonna, säilytysaika on 1. elokuuta asti, ja luonnonhoitonurmea ei saa lannoittaa koko kalenterivuoden aikana. Viherlannoitusnurmet. Viherlannoitusnurmen kasvuston tulee koostua vuonna 2023 tai 2024 kylvetystä tai vuonna 2022 suojakasvin kanssa kylvetystä. Viherlannoitusnurmet, joille myönnetään viherlannoitusnurmien tukea useana perättäisenä vuonna, on niitettävä viimeistään 15.9. toisena vuonna. Jos niittoa ei ole vuonna 2023 todettu pinta-alan monitoroinnissa, kasvusto on niitettävä vuonna 2024. Kasvustot, joita ei ole perustettu hakuvuonna, säilytysaika on 1. elokuuta asti. Vaikeissa rikkakasvitilanteissa kasvusto on niitettävä vuosittain viimeistään 15. päivänä syyskuuta siten, että rikkakasvien leviäminen estyy. Ja näitäkään ei saa lannoittaa koko kalenterivuoden aikana. Sitten vipussa uutta viherlannoitusnurmien osalta on tämä perustamisaika. Eli siellä on alasvetovalikosta, jossa voi ilmoittamisen yhteydessä sitten laittaa, että onko se perustettu edellisenä vuonna tai sitä aiemmin vai perustettu tuen hakuvuonna. Ja päästään näihin monimuotoisuuskasvien puolelle. Monimuotoisuuskasvien kasvusto on perustettava vuosittain lukuun ottamatta niitty- ja peltolintukasvien kasvustoja, joiden osalta hyväksytään myös 23 perustetut kasvustot. Monimuotoisuuskasvien kasvuston perustamiseksi katsotaan myös vuonna 2023 syyskylvöisillä kasveilla perustettu kasvusto. Kasvinsuojeluaineita ei saa käyttää koko kalenterivuoden aikana. Monimuotoisuuskasvien siemenseoksiin on tehty muutoksia. Näistä tulee listoja seuraavilla dioilla. Ja jos hakee niittykasvien tai peltolintukasvien kasvuston perusteella monimuotoisuuskasveja koskevan ekojärjestelmän tukea kahtena vuonna peräkkäin, kasvusto on perustettava siemenseoksella, jossa vähintään 2 kasvilajia on monivuotisia. Satelliitilla seurattavat ehdot. Monimuotoisuuskasvien kasvusto on säilytetty 15.9. asti ja monimuotoisuuskasvien kasvusto on niitetty aikaisintaan 1.8. Pölyttäjähyönteis- ja maisemakasvit. Siemenseoksessa saa olla vain 2 tai useamman seuraavan kasvin tai kasviryhmän siemeniä. Ja tähän on lisäykset merkitty punaisella. Ja ne ovat fini ja valkolupiini, unikot, kesälemmikki, suvikakkarat, kesäharso, sinappi, tattari, rapsi, retikat, maloppi, kesämalvikki, rypsi. Muut kuin kohdassa 1-22 mainitut kylvövuonna kukkivat 2-sirkkaiset kasvit. Pölyttäjä- ja hyönteismaisemakasvien seoksessa saa olla kohdassa 23 tarkoitettuja muita kylvövuonna kukkivia 2-sirkkaisia kasveja enintään 30% siemenseoksen painosta. Ei kuitenkaan hampun siemeniä. Riistakasvit. Siemenseoksessa saa olla vain 2 tai useamman seuraavan kasvin tai kasviryhmän siemeniä. Tähän on merkitty myös nämä lisäykset punaisella, jotka ovat sikuri, kumina, mailaset, keltamaite, hunajakukka, keltiö, heinäratamo. Viljan, heinäkasvien ja apilan riistakasviseoksissa
on aina oltava myös jonkin muun listalla luetellun kasvin siemeniä. Heinäkasveja saa olla enintään 20% siemenseoksen painosta. Siemenseoksessa saa olla muita kuin yllä olevalla listassa tarkoitettuja kasveja enintään 15% siemenseoksen painosta, ei kuitenkaan hampun siemeniä. Ja sitten niittykasvit. Siemenseoksessa on oltava nurmilöhröllin, lampannadan tai jäykkänadan sekä vähintään kahden seuraavan niittykasvin siemeniä. Näihin on tullut lisäyksenä ruiskaunokki, kehäkukka, hunajakukka ja kumina. Seoksessa saa olla lisäksi muiden yksivuotisten niittykasvien tai virnojen siemeniä, ei kuitenkaan heinien siemeniä. Ja sitten katsotaan vielä näitä peltolintukasveja. Näiden siemenseoksessa on oltava vähintään yhden niittykasvien luettelossa, eli mikä oli nuo edellinen dia, kohdat 1-16 tarkoitetun niittykasvin ja vähintään yhden seuraavan kasvin tai kasviryhmän siemeniä. Ja tähän on tullut myös lisäyksinä hirssi, sinappi, mesikat, virnat, sikuri. Seoksessa saa olla viljojen siemeniä enintään 50 kiloa hehtaaria kohden. Ja seoksessa saa olla lisäksi muiden yksivuotisten niittykasvien tai virnojen siemeniä, ei kuitenkaan heinien siemeniä. Näin, kiitoksia. Kiitos Milla. Tänne on jonkun verran tullut kysymyksiä vielä tuonne ympäristösitoumukseenkin liittyen. Kysytään tuohon kiertotalouden edistäminen toimenpiteeseen ympäristösitoumuksessa, että mitä liitteitä kuivalannan vastaanottajan tulee toimittaa. Ja liitteeksi täytyy sitten laittaa lannanluovutussopimus ja lanta-analyysi sinne syysilmoitukselle. Sitten vielä tuosta maanparannus- ja saneerauskasvitoimenpiteestä sen yksivuotisen rehunurmen tai satonurmen kanssa, niin sen jälkeen kylvetylle maanparannus- tai saneerauskasville ei saa korvausta. Et vipupalveluun aukeaa tukihaun avauduttua 24 vuodelle karttataso, joka näyttää toimenpiteeseen kelpaavat alueet. Sitten kysyttiin, että voiko naapurin ponit tulla laiduntamaan pellolle, joka on viherkesantoa tai viherlannoitusnurmia, niin kyllä voi tulla naapurin ponit sinne laiduntamaan. Sitten kysyttiin, että jos monivuotisessa luomunurmessa on rikkakasviongelma ja sitä haluaisi torjua avokesannoimalla nurmea viimeisenä nurmivuotena, esimerkiksi heinäkuun puolivälistä lähtien, niin millä kasvikoodilla nurmilohko pitäisi tuollaisena vuotena ilmoittaa? Eli kun alkukesä on nurmella ja loppukesä avokesantona, niin jos kasvusto täyttää kuitenkin siitä rikkakasviongelmasta huolimatta sen satonurmen vaatimukset, niin sen voi ilmoittaa nurmena. Mut muuten sen kasviksi täytyy sitten ilmoittaa avakesanto ja lisätietoihin voi kirjata, että rikkakasviongelman torjunta on syynä sille avokesannoinnille. Ja sitten päästäisiin taas eteenpäin ja seuraavaksi tulisi Ruissalon Mika Porin maaseutupalveluista kertomaan tästä peltotukihausta vipupalvelussa. Ole hyvä, Mika. Kiitoksia. Ruissalon Mika. Porin maaseutupalveluista ja katsotaan, saadaan tuosta esitys käyntiin ja vielä esitystilaan. Näkyykö nyt hyvin? Eli peltotukien haku 2024. Mennään tässä pikkasen samoja juttuja, mitä on tuossa tullut muidenkin esityksessä, mutta mennään vaikka kertauksena sitten niitä läpi. Eli peltotukien haku, aikataulu, ensin peruslohkomuutokset aukeaa huhtikuussa, tarkempaa ajankohtaa ja päivämäärää ei ole vielä sanottu. Sitten peltotukien haku toukokuun alkupuolella, siinäkään
tarkkaa päivämäärää ei ole sanottu. Päättymispäivä 18.6. eli 18.6. sen takia, että 15.6. on nyt lauantai ja sitten on annettu 18. päivää asti tämä hakemuksen jättöaika. Haku ei kuitenkaan kannata jättää ihan viimeiseen päivään. Siinä voi tulla jotain teknisiä ongelmia ja on hyvä, jos on tehnyt sinne lohkoihin vaikka muutoksia, niin me ehditään niitä sitten käymään läpi ennen kuin toi haku loppuu, niin saadaan korjaukset tehtyä vielä hakuaikaan. Mut muuten tietojen ilmoittaminen ja tukien hakeminen on samankaltaista kuin viime vuonna. Pitää muistaa tarkistaa muuttuneet tiedot. Puhelinnumero on tärkeä ja sähköpostiosoite on tärkeä. Ja myöskin se, että käyttää sitä sähköpostia ja tarkistaa, mitä sinne on tullut, esimerkiksi tiedotteita. Sitten tuossa on hakuaika, vielä janana piirretty ja ilmoitettujen tietojen muutosvaihe, joka päättyy 2.10. Viljelytoimenpiteiden toteuttamisesta tuli kiitos aikaisemmassa esityksessä. Sitten on heinäkuun viimeisestä päivästä alkaen selvityspyyntöihin vastaaminen 2.10. asti. Sitten siellä on vielä syysilmoitus, joka nyt on tavoitteena sitten tänä vuonna niin, että se olisi oikeasti jätettäisiin syksyllä. Sitten hakuopasasiaa, eli hakuopas julkaistaan maalis-huhtikuun vaiheessa niin Ruokaviraston sivuilla. Ja tässä vaiheessa niin syysilmoituksen osalta opas päivitetään myöhemmin, että niitä tietoja sillä vielä ei ole, mutta nyt tulee sitä hakuopas tiettynä aikana. Tosiaan tukia voi hakea vain sähköisesti vipupalvelussa, niin kuin viime vuonnakin. Ja hakijalla on oltava asiointioikeudet, eli kannattaa nuo asiointioikeudet hoitaa ajoissa kuntoon niin, että sitten kun hakemusta tehdään, niin homma toimii. Vipupalvelun ohjeista sen verran, että vipun tukikohtaiset hakuohjeet julkaistaan hakujen avauduttua osoitteessa ruokavirasto.fi. Ja ohjevideot julkaistaan YouTubessa Ruokaviraston kanavalla ruokavirasto.fi tuet, maatalous, vipu, ohjeet ja opetusvideot. Sitten peruslohkomuutoksista, eli jos muutoksia on, niin niistä pitää aloittaa ja jos pitää yhdistää lohkoja tai jakaa, ilmoittaa kokonaan uusia viljelykäyttöön otettavia peruslohkoja tai peruslohkoja poistuu kokonaan maatalouskäytöstä, niin pitää tehdä peruslohkomuutos. Ja muutokset tulisi tehdä toukokuun puoliväliin mennessä. Ja muutokset lähetetään käsiteltäväksi, kun ne on tehty. Ja sitten kunta käsittelee nämä ennen kuin viljelijä tekee varsinaisen tukihakemuksen. Eli lohkot saa uudet lohkotunnukset, jos niitä on jaettu tai yhdistetty tai tehty uusia. Se on hyvä muistaa myöskin, että toi olemassa olevien peruslohkojen rajakorjaukset lähtee käsittelyyn vasta sitten, kun tukihakemuksen on palauttanut. Ei vielä tässä muutosvaiheessa. Sitten tuosta tukihakemuksen esitäytöstä. Eli siellä on vaihtoehtoja esitäytölle. On pelkät peruslohkot ilman kasvulohkoja. Tänä vuonna on myöskin mahdollista saada tuo kasvulohko geometria esitäyttö kartalle. Viime vuonnahan se oli tilapäisesti pois käytöstä. Ja sitten, jos tuolla viljelysuunnitteluohjelmistossa on ajantasaiset peruslohkotiedot, niin kannattaa käyttää tätä suunnitteluohjelmiston esitäyttötiedoilla. Ja kun on täytetty sitten esitäyttö noilla suunnitteluohjelmiston tiedoilla, niin selkeä kannattaa katsoa vipun huomautukset, jos siellä on jotain korjattavaa, huomautettavaa. Se hakemus menee sitten läpi.
Sitten lohkotiedoista, eli tänä vuonna sama juttu kuin viime vuonnakin, että lohko pitää piirtää oikeaan paikkaan, että satelliittiseurannassa löytyy sitten oikeasta kohdasta. Ja luonnonhoitonurmien perustamisaika on ilmoitettava joka vuosi. Se kohta jää tuossa esitäytössä tyhjäksi. Ja tuossa samoin niin kuin Millan esityksessä jo tuli esille, niin viherlannoitusnuorilta kysytään perustamisaikaa, eli onko perustettu edellisenä vuonna tai sitä aiemmin vai tuenhakuvuonna. Ja viranomaistiedossa näytetään koko peruslohkon suojavyöhykenurmi toimenpiteeseen kelpaava ala, ja vaihtoehtona ei tai kyllä, plus sitten se pinta-ala näytetään, mikä siihen kelpaa. Sitten tässä vielä kertauksena tämä, että kasvulohkon ilmoitetun kasvin alaa luetaan nämä säilörehopaalit, orastumaton kasvusto, piiri- ja sarkojen kaivumaat. Ja tuossa jos lohkoille ilmoittaa kasviksi viljelemätön, niin hallinto poistaa sitä lohkolta korvauskelpoisuuden ja passivoi lohkon. Eli kannattaa miettiä tuon viljelemätön kasvikoodin käyttämistä, että onko se ihan välttämätöntä. Viime vuonna joitakin tapauksia oli sellaisia, että käytettiin sitä kasvikoodia, eikä ollut tarkoitus kuitenkaan jättää lohkoa viljelemättömäksi. Sitä ei voi käyttää sen tilapäisesti viljelemättömän tilalla, joka on nyt poistunut sitten käytöstä. Jos osa lohkosta on pois viljelystä, niin poistaa alarajakorjauksella. Ja tosiaan sen poistetun ala voi sitten palauttaa seuraavan vuoden tukihaussa. Ja hyvä muistaa, että kesantona voi ilmoittaa kylvämättä jääneen alan, talvituhoalan ja peruskunnostettavan alan. Sitten kasvikohdeista vielä, siellä on uusia kasvikohdeja, puhdaskaura, kikherne ja yksivuotinen kylvetty seoskasvusto. Ja puhdaskaura edellyttää ehdollisuuden 3 vuoden viljelykierrossa viljelysitoumusta. Kikherne on valkuaiskasvi ja sitten tämä uusi yksivuotinen kylvetty seoskasvusto. Se on tarkoitettu yksivuotisille, muun muassa hunaja, riista ja maisemakasvustoille sekä seoskasvustoille, joilla ei ole omaa koodia. Siinä on pakollinen lisäkenttä, lisätietokenttä, mikä pitää täyttää. Se ei ole kesantoa, nurmivaltaista kasvustoa eikä tuottamatonta alaa. Ja tosiaan noin ekojärjestelmätuen toimenpiteiden kasvikoodit on sitten erikseen. Poistuvia kasvikoodeja on ruisvirna, joka ilmoitetaan virnana, ja tämä viherkesanto, riista, maisema ja pölyttäjäkasvusto, joka nyt sitten voidaan ilmoittaa tällä uudella koodilla yksivuotinen kylvetty seoskasvusto. Sitten vielä tämmöinen kasvikoodin tuen peruminen, niin sitä tosiaan käytetään vain siellä muutosvaiheessa heinäkuun viimeisen päivän jälkeen. Ja tosiaan 24 vuoden ilmoitettava kasvit, niiden tukikelpoisuudet sekä eri tuki sekä tukitasot on lueteltu tuolla peltotukien hakuoppaan luvussa kasvien ilmoittaminen ja tukitasot 2024. Sitten vielä lista noista haittavista tuista. Tässä ehkä semmoinen muistutus, että perustulotuki, se viime vuonnakin muistettiin hakea luonnonhaittakorvaus, mutta tuo uudelleenjakotuki jäi hakematta joitain tiloilta, ja siihen tehtiin se lisähaku. Sellaista lisähakua ei sitten enää tänä vuonna ole, että pitää muistaa hakea sitten hakuaikana. Samaten pitää muistaa tuo ekojärjestelmän tuki, eli jos haluaa tuen kasvipeitteisyydestä, niin se pitää muistaa hakea jo tukihakuaikana. Ympäristökorvaus ja sitoumuksen haku jo tulikin tuossa. Ja toi, sitten on luonnonmukaisen tuotannon korvaus, nuorten viljelijän tulotuki,
erikoiskasvipalkkio, tärkkelysperunapalkkio, kansalliset peltotuet, yleinen, pohjoinen, nuorten, sokerijuurikkaan kansallinen tuki ja ympäristösopimukset. Noista karttatasoista ne on edelleen käytössä siellä ja toi samanlaisena muuten, mutta nyt on karttatasot sitten päivitetty viime vuodesta ja noista kartoista kerrotaan se tarkemmin tuolla peltotukien haku- ja karttatasot, eli ruokavirasto.fi, tuet, maatalous, vipu, ohjeet ja opetusvideot, ja sieltä kannattaa katsoa karttatasoista lisätietoa. Vipuneuvojasta sen verran, että tosiaan hakemusta ei pysty lähettämään, se lähetys välilehti ei aktivoidu, jos ei ole klikannut vipuneuvojen välilehteä. Ja vipuneuvojen nykyiset ja uudet tarkisteet tuodaan lähempänä tukihakua sitten Ruokaviraston verkkosivuille. Eli sieltä ruokavirasto.fi, tuet, maatalous, vipu ja vipuneuvoja. Sitten viljelykierto asiasta, eli viljelykiertovaatimus koskee vuodesta 2024 alkaen kaikkia tiloja ja toteutumista voi seurata vipuneuvoista tai kartan hae kasvulohkohistoria työkalun avulla. Ja toi 23 vuoden viljelykierron välikasvi löytyy tällä hetkellä tuosta vipumobiilista kohdasta kasvulohko 2023 ja vipumaatilaosion lohkotiedot-osiosta ja hae kasvulohkohistoria työkalun avulla huhtikuun versiosta eteenpäin. Sitten tuosta muutosajasta, eli muutosaikana kasveja voi muuttaa ja tukia perua tosiaan 2.10. asti. Kasvulohkoja ei voi lisätä ja poistaa, tai kasvulohkoja voi lisätä ja poistaa, mutta peruslohkoja ei voi lisätä eikä rajoja muuttaa. Ja lohkotietoja ei voi muuttaa, jos tila tai lohko on valittu valvontaan. Eli on hyvä muistaa, että kannattaa hakemus tehdä oikein heti tukihakuaikaan. Tosiaan syysilmoitus on nyt tarkoitus tehdä syksyllä tänä vuonna. Siitä tarkemmin sitten ohjeet tulee myöhemmin. Ja tukien maksuaikataulu on samanlainen kuin vuonna 2023. Sitten tukiasioiden seurannasta, eli jatkuva seuranta on tärkeää. Ei enää riitä, että näitä asioita käy läpi tässä koulutusaikaa ja sen jälkeen asiat olisi kaikki ok, vaan kannattaa ottaa tosiaan seurantaan nämä viljelijäuutiskirjeet, joita on Ruokavirastolla. Esimerkiksi tuolla ruokavirasto.fi tietoa meistä ajankohtaista voi tilata uutiskirjeen. Sitten kannattaa seurata meidän kuntien sähköpostitiedotteita ja ruokavirasto.fi on nämä peltotuet, eli tuet, maatalous, peltotuet kohdasta löytyy tieto. Tuossa aikaisemmin tuli jo myöskin tämä maaseutu.fi. Sitten on meidän YT-alueiden nettisivut, joista löytyy myöskin meidän puhelinyhteystietoja. Ja sitten meidän yhteinen sähköpostiosoite, johon omalle YT-alueelle voi lähettää sitten lomakkeita ja olla yhteydessä. Myöskin nämä Facebook-sivut, niitä päivitetään aktiivisesti ja Facebookissa, kun ottaa vipupalvelun tai sitten maaseutupalvelun satakuntaseurantaan, niin pysyy hyvin ajan tasalla, jotta tulee kaikki hakemusasiat hoidettua ajallaan ja pystyy seuraamaan myöskin niitä muutoksia, mitä tapahtuu tukihaussa vuoden mittaan. Kiitoksia. Kiitos, Mika. Ennen on taas jonkun verrankin tullut näitä kysymyksiä. Eli on kysytty, että saako ei-aktiivisena olevan lohkon otettua uudelle omistajalle käyttöön.
Eli tässä tapauksessa lohko täytyy nyt sitten perustaa uudestaan, jos se on passivoitu. Eli piirretään siellä vipupalvelussa ja sitten siihen tulee uusi lohkotunnus ja sen saa sieltä sitten omalle hakemuksellensa. Sitten kysytään, että voiko luomutila hakea ekojärjestelmän tukea. Niin kyllä luomutila voi hakea talviaikaista kasvipeitteisyyttä, mutta monimuotoisuus pelloista ja luonnonhoitonurmesta maksetaan vain ekojärjestelmätuki. Ja viherannoitusnurmista ei makseta sitten ekojärjestelmätukea. Sitten mistä vuodesta alkaa vertailu lohkokohtaisessa villykierrossa, jos aloittaa tänä vuonna viljelykierron? Niin vuosittaisen villykierron toteutumista verrataan alalla edellisvuonna ilmoitettuihin yksivuotisiin kasveihin. Ja sitten usean vuoden viljelykierron on toteuduttava ensimmäisen kerran vuonna 2025. Eli laskenta aloitetaan vuodesta 2022. Ja sitten me jatketaan tämän näihin loppuihin kysymyksiin vastaamista, mutta mennään sillä välin eteenpäin. Ja seuraavaksi olisi sitten Veli-Jukka Johansson Kankaanpään maaseutupalveluista ja aiheena vipumobiili ja satelliittiseurannan selvityspyynnöt. Onko Veli-Jukka valmiina? Ollaan vähän aikataulusta edellä. Kyllä mä täällä olen, kiitos vaan. Toivottavasti ääni kuuluu ja kamera näkyy. Hetken päästä pistän kameran näkyy pois ja yritän jakaa tuon esityksen, niin katsotaan kuinka se toimii täältä. Aamulla oli jo hiukan vaikeuksia sen kanssa, mutta koitetaan. No niin. Nyt näkyy esityskin. Kiitos, Fia. Eli aiheena on tosiaan täältä Kankaanpäästä maaseutupalveluista Johanssonin Veli-Jukalle annettu tämmöinen kuin vipumobiili- ja satelliittiseurannan selvityspyynnöt. Ja ihan muutama sana tässä aluksi siitä, että nyt 18.3. saapui jonkun verran sieltä selvityspyyntöjä jo. Ja nyt ei sitten saa hätäillä, eli odotellaan rauhassa, kunhan tuo keli tuo ulkona vähän muuttuu keväisemmäksi ja nuo lumet sulaa pelloilta. Aikaahan niiden kuvien ottoon on ihan tuonne toukokuun loppupuolelle. Ja jos hyvin käy, niin osa niistä pyynnöistä saattaa jopa toi passivoitua siinä kevään aikana, ettei tule tehtyä sitten turhaa työtä. Nimittäin jos otat lumipeitteisestä pellosta kuva ja lähetät sen nyt hallinnolle, niin se on enemmän kuin turhaa, koska se kasvipeitteisyys pitää oikeasti kuvassa näkyä. Mutta mennään sitten eteenpäin, jos tämä toimii ja toimihan se. Eli tosiaan ladataan nyt ensin, jos ette vielä ole ladannut, niin nyt on sitten viimeistään hyvä lataus, niin ladataan tuo vipumobiili. Puhelimesta riippuu joku App Storesta tai sitten Google Playsta. Ja kun sitä asennetaan, niin se kyselee sitä kaikennäköisiä inhottavuuksia, muun muassa, että mitä saako käyttää kameraa, ja sitähän toi tietysti tämä vipumobiili käyttää. Eli siihen pitää antaa lupa, sekä sitten myös gallerian käyttöön pitää antaa lupa, ja sijainnille tietysti kans, koska näähän perustuu täysin sitten sijaintiin nämä valokuvat. Ja sitten jälkeenpäin voin niitä sitten käydä tarkkailemassa Android-puhelimissa vipumobiilin lupia ja sitten iOSissa kanssa, eli Applen tuotteissa, niin voi katsella sitten sieltä asetusten kautta vipumobiililla annettuja lupia. Ja tosiaan, jos sijaintilupa ei anna, niin ei pysty ottamaan kuvia. Jos kameran lupa ei anna, niin sama juttu. Ei pysty ainakaan takaisin sijainnista. Voi nyt silti kuvia sen jälkeen lähettää, mutta sinne ei tuo oikea tieto eikä tuo toimittava vipumobiili oikeastaan lainkaan. Eli nuo pitäisi nyt alkaa antaa siinä, kun sitä asennetaan. Ja sitten joissakin tapauksissa kompassi täytyy kalibroida, eli se pyytää sitten liikuttelemaan tuota puhelinta kahdeksikon muotoisella radalla, että se pystyisi kalibroimaan tämän kompassi. Ja verkkoyhteyskin pitää tätä sovellusta käytettäessä olla. Mutta jos toi verkkoyhteys katkee, niin se ei silti haittaa se sovelluksen käyttöä.
vaan ne kuvat esimerkiksi niin latautuu sitten palvelimelle sen jälkeen, kun se internetyhteys palautuu, jos se sama kirjautuminen on voimassa, ja senhän pitäisi pysyä voimassa noin 3 tuntia sitten, kun sä oot sinne kirjautunut. Nyt sitten, mitä suutta on vipumobiiliin tullut, jos ette ole viime kesän jälkeen siellä käynyt tai syksyn jälkeen siellä käynyt, niin sinne on tullut tämmöinen biometrinen tunnistautuminen. Eli nyt sitten siellä on mahdollisuus kirjautua sormenjäljellä, että ei aina tarvitse ottaa niitä pankkitunnuksia tai mobiilitunnustusta käyttää niin mukaan. Vaan siinä voi tosiaan sormenjäljellä, kasvotunnistautumisella tai sitten sillä näyttökoodilla kirjautua sisään. Kuitenkin tässä on tietysti se, että ensimmäiseksi täytyy tunnistautua, eli varmentaa itsensä vahvalla tunnistautumisella, pankkitunnuksella, tunnustella tai mobiilivarmenteella. Eikä se ole pakko ottaa käyttää halutessa, voi myös jatkaa ilman sitä biometristä tunnistautumista. Se voi myös sitten vain myöhempään ottaa käyttöön. Mitäs muuta uutta sitten tänä vuonna? Tänä vuonna nyt varmasti tulee sitten enemmän ja useammalle näitä selvityspyyntöjä, mitä aikaisemmin. Eli näitä selvityspyyntöjä voidaan tosiaan lähettää useista eri aiheista. Mutta sisällöltään se on lähes samanlainen kaikissa näissä pyynnöissä. Ja vastata näihin pyyntöihin voi vastata joko sillä kuvan ottamalla, tai sitten jos on aikaisemmin ottanut vipumobiililla kuvia, niin voi niitä lähettää. Ja nyt sitten tosiaan, niin kuin tässä keväällä huomattiin, niin pyyntö voi tulla, vaikka vastausaika ei ole vielä alkanut. Eli nyt sitten just, että jos teidän pitääkin säilyttää se kasvipeitteisyys sinne huhtikuun puoleen väliin, niin tuli jo pyyntö, mutta ei kannata vielä ottaa kuvaa, vaan vasta sitten tosiaan, kun se huhtikuun kasvipeitteisyysaika täyttyy. Ja nyt sitten vielä mekin täältä kunnasta voidaan jollakin lailla, en tiedä vielä miten, mutta voidaan lähettää kuvapyyntöjä rajakorjauksista, jos tuossa teette niitä rajakorjauksia ja me niitä pystytään etukäteen käsittelemään. Ja se kuva ei sitten olekaan ihan sen, tai tuo karttalla oleva kuva ei olekaan ihan sellainen kuin mikä se nykyään on, niin siitä sitten voidaan pyytää vipumobiilin kautta ottaa kuvaa, että näyttäkääs missä se oikeasti se raja kulkee. Myös sitten laadunarviointiin, eli nämä on niitä valvonnan asioita, laadunarvonta ja maatalousmaatarkastelu. Sinne voi tulla nyt sitten sinne mobiiliin myös sieltä korjauskehotus peruslohkolle. Eli siellä sitten vaan pitää korjata se perus- tai kasvulohkon geometria siellä vipupalvelussa, ei vipumobiilissa, vaan vipupalvelussa sitten oikeaksi. Ja muistattehan nyt senkin sitten vielä, että syysilmoitus, kun noi lumet tuosta sulaa ja huomaatte, että tulikin kynnettyä tuo lohko, kun se tuolta lumenalta paljastui, niin sitähän voi siellä vipupalvelussa nyt sitten vielä korjata ihan sinne toukokuun loppupuolelle, toukokuun 2.–3. päivään saakka. Ja sitten kun katsotte nyt sinne, kun teille tuli se tekstiviesti sen ensisijaisen viljelijän puhelimeen ja menette vipumobiiliin katsomaan, niin siellä on yleensä sille tehtävän annolle annettu päivämäärärajat, niin kannattaa vähän katsoa niitäkin, ettei hättäile, vaan että alkaa sitten vasta ottaa nyt niitä kuvia, kun se päivämääräraja täyttyy. Ja tuossa on nyt sitten kuva siitä, kun sinne vipumobiiliin on päässyt, niin jos siellä on se tekstiviesti tullut, niin siellä näkyy, että sinulla on avoimia tehtäviä. Tässä siinä on nyt sitten yksi avoin tehtävä. Ja tämä ei ole nyt vuosikohtainen, eli ne näkyy aina siitä läpi, koskien ne sitten ne selvityspyynnöt vuonna 2023 tai 2024. Eli kasvipeitteisyyttä esimerkiksi, nehän koskee vuoden 2023 asioita. Näin, ja siellä sitten tosiaan näkyy myös nuo kasvulohkot 23 vuodelta, niin kuin toi Mika tuossa edellä sanoi. Siellä näkyy viime vuoden maksuja, ja sitten jos olet ottanut sinne kuvia, niin vuosikohtaisesti sinne näkyy ne kuvakin sitten, kun millä vuodella ne milloinkin on otettu. Ja sitten kun mennään katsomaan niitä selvityspyyntöjä, klikataan sitten etusivulta
niin siellä sitten näkyy, mitkä selvityspyynnöt siellä on avoimena. Ja tuossa onkin 3 niitä selvityspyyntöjä. Aikaisin on pistetty kuvanotto, kun tuo ylimmäisessä on 23.2. Eipä oikein vielä kannata ottaa kuvia, vaan se kehittäjälle jäänyt pieni vipa. Ja sitten siellä on myös nämä suljetut selvityspyynnöt, eli siellä näkyy ne, johon te olette jo vastannut, sekä sitten ne, joista selvityspyyntö on erääntynyt, ja sitten ne sekin vielä sitten, että jos täällä kuvatulkinnassa on sitten joku hyväksytty tai hylätty se teidän lähettämä kuva. Sitten siellä tosiaan voi tulla näitä korjauskehotuksia. Eli siellä voi olla useita peruslohkoja eikä vain yksi. Että se kannattaa myös tarkkaan katsoa. Ja kuten tuossa sitten näkyy, niin ne pitää tosiaan siellä Vipu-palvelussa. Täällä niitä ei voi korjata tämä Vipu-mobiilissa, vaan pitää mennä sinne Vipu-palveluun ja korjata sitten ne pyydetyt tiedot sinne peruslohkoille. Sitten vähän semmoista kuvausteknistä asiaa. Eli ensin tietysti, kun katsoo tätä, mitä siellä pyynnössä lukee, niin kannattaa katsoa, mihinkä asiaan siinä selvityspyynnöt halutaan niin kuin selvitystä. Kuva otetaan valosaan aikaan. Tuossa viime syksynä niitä tuli viimeisenä päivänä 23 jälkeen otettuja kuvia. Ja siitä ei kyllä siis, vaikka traktorissa oli hyvät valot, niin siitä ei silti sitä peltoa näkynyt. Ei kannata sitä lähettää, koska se menee armottamatta hylkyyn. Taivasta ei kannata kauheasti ottaa mukaan, mutta horisontti on hyvä näkyä, niin kuin tuossa ylemmässä kuvassa onkin. Ja sitten kun ottaa sen yhden kuvan ja katsoo, että se epäonnistuu, niin sehän voi aina sieltä poistaa ja ottaa uuden kuvan. Se on niin kauan muokattavissa, kun se lähettää sen selvityspyynnön. Ja vaakakuva tosiaan, niin kuin tuostakin näkyy, niin antaa paljon paremman kuvan siitä tilanteesta, mitä tuollainen pystyisi otettu kuva. Ja selfiet on ihan kivoja, mutta niitä ei nyt tässä tarkoituksessa kannata käyttää. Ja jos nyt tulee mieleen sitten, kun minkälainen tästä kevästäkin tulee, että jos teillä on esimerkiksi sitä pysyvää nurmea, ja sinnehän sai sitten, se on ilmoitettu talviaikaiseen kasvipeitteisyyteen, ja sen sai sitten muokata aikaisintaan 1.5. Jos te ryntäätte sinne pellolle 2.5, niin kannattaa siitä sitten ottaa kuva ennen muokkaamista. Ja sitten siellä on myös siinä kuvan lähettämisessä semmoinen hyvä puoli, että sinne voi pistää tekstiä sinne tekstikenttään alle, niin sinne voi vähän selventää sitä kuvaa, että tässä näkyy nyt kauniita kukkasia tässä kuvassa, tuossa vieressä on tuommoinen puitusänki, että pitäisi kelvata. Tuosta nyt sitten tosiaan tuommoinen Ruokaviraston sivulta suoraan otettu kuva, että miten tässä pitää toimia. Eli siinä on tavallaan 3 eri toimenpidelinjaa. Tietysti ensin pitää katsoa sieltä tehtävistä, avoimista tehtävistä, Vipu-mobiilista, mitä lohkoja se selvityspyyntö koskee. On mahdollisuus korjata syysilmoitusta siellä Vipu-palvelussa, tai sitten tosiaan ottaa kuva. Myös siinäkin tapauksessa, jos se talvi on tuhonnut sen kasvin, niin siitä kannattaa ottaa kuva ja lähettää se sitten viimeistään 23.5. Vipu-mobiililla. Ja tosiaan, jos saat selvityspyynnön, niin ota se kuva vasta sitten, kun sieltä lohkot voi oikeasti todeta sen kasvipeitteisyyslajin. Eli ei kuten tässä seuraavassa kuvassa on. Onhan tuo hieno kuva ja kaunista katsella. Siinä on nyt 3 virhettä heti tulee tässä mieleen, kun katsoo tuota kuvaa. Ensinnäkin traktori, se ei näytä olevan rattia lainkaan ja ei tuosta kyllä kasvipeitteisyyttä erota. Ja kaiken lisäksi, jos tuota kuvaa otetaan tuossa asennossa tuolla Vipu-mobiililla, niin se ei ole hyvä, vaan pitäisi muistaa se ottaa siinä vaaka-asennossa kuva. Ja tämmöisen kuvan voi tietysti aina täkätä sinne someen, mutta sitten vasta sinne somepuolelle. Ei lähetetä tätä selvityspyyntöä.
Eikö järjestelmä tosiaan sehän sen kasvinpeitteisyyden säilyttämisaika päättyy tuossa 15.3. ehdollisuuden vasta sitten 15.4. niin molempiin voi vastata vasta sitten esimerkiksi 15.4. jossa näkyy se, että siellä on oikeasti kasvipeitteisyyttä. Et ei tarvitse kahta kertaa käydä pellolla ottamassa kuvaa. Se tulee se yhdellä kuvalla sitten vastattua molempiin. Ja kun teknisiin apuvälineiden kanssa toimitaan, niin aina siellä tulee sitten jotakin pieniä ongelmia mahdollisesti. Ja jos fibomobiili ei ollenkaan rupea skulaan, niin yksi vaihtoehto on aina poistaa se vipumobiililaitteelta ja lataa se uudelleen sieltä sovelluskaupasta. Sehän on semmoinen, ne kuvat säilyy siellä ihan täysin ja ne tiedot säilyy siellä, koska ne on siellä maataloushallinnon palvelimella myös, että vaikka teillä tosiaan se laitekin vaihtuisi, niin vipumobiiliin kun otatte uudestaan käyttöön, niin siellä on ne kaikki tiedot ennallaan. Kannattaa katsoa se tietysti sen laitteen, että siellä on ohjelmisto viimeisin päivitys asennettu. Ja sitten myös nämä selaimet kannattaa katsoa, että nekin on viimeisen päivityksen mukaan asennettu. Ja tuossa on sitten pari linkkiä vielä. Eli tosiaan Ruokavirasto sivuilta löytyy sitten vipumobiilista hyviä ohjeita, hyviä videoita, kuinka tätä vipumobiilia käyttää. Ja sitten tietysti ainahan on se mahdollisuus, ja mitä myös kannattaa käyttää, että ottakaa yhteys tänne kunnan maaseutuelinkeinojen viranomaiseen, soittakaa, tai tulkaa käymään ja katsotaan yhdessä, että saadaanko me se ongelma ratkottua. Ja siellä on nyt sitten myös mahdollisuus tuolla samassa vipumobiilisivulla itse asiassa, siellä on tuo tämmöinen linkki lomakkeeseen, millä voi itse ehdottaa tämän vuoden loppuun saakka niin toi kehittämisehdotuksia tähän vipumobiilikäyttöön. Että sitäkin voi tehdä niitä parhaita tietoja, että kun ne joudutte sitä käyttämään, niin voitte lähettää tosiaan näitä kehittämisehdotuksia. Ja niin kuin tuossa Mikallakin edellä, niin viestintää yritetään sitten tosiaan järjestää tästäkin asiasta. Meillä on näitä paikallisia alueellisia koulutuksia, mistä Jasmin tuossa alussa näyttikin kuvaa, ja löytyvät sieltä maaseutu.fi-sivustolta. Meitä tulee kunnista sekä Satakunnan maaseutu puolelta niin toi sähköposteja. Me lähetellään joskus tekstiviestejä. Ruokavirasto lähettelee viljelijäuutiskirjeitä. Sitten siellä vipulla on ihan oma Facebook-sivu. En tosin tiedä siitä mitään, kun en itse Facebookissa ole, mutta varmasti ihan hyvä kanava sekin. Että tämmöisiä asioita meiltä täältä vipupalvelupuolelta, vipumobiilipuolelta tällä kertaa. Ja aina tosiaan kannattaa kysyä, jos sen ohjelman kanssa, minkä tahansa ohjelman kanssa, joko vipun tai vipumobiilin kanssa, niin aina kannattaa kysyä kunnista. Kyllä meiltä joku joskus aina sitten löytää oikean vastauksen. Kiitoksia kaikille. Taas on tullut lisää kysymyksiä. Kysytään, että miksi pinta-alat vuosittain pienenevät, vaikka rajoajat pysyvät paikallaan. Niin lohkojen rajathan käydään läpi aina ajantasaistusdigitoinnissa, kun otetaan uusia ilmakuvia. Et siellä voi tulla pintaloihin muutoksia suuntaan tai toiseen. Sitten kysyttiin, että jos saa haltuunsa jollain muulla viljelijällä vuonna 2023 olleen peruslohkon, pitääkö tehdä peruslohkon muutosilmoitus vai riittääkö se, että varsinaisessa tukihaussa liittää kyseessä olevan peruslohkon itselleen? Niin tässä riittää ihan, että tukihaussa liitetään lohko itselle ja sitten edellinen viljelijä vaan muistaa sitten vielä, että ei itse ilmoita sitä lohkoa siellä myös. Sitten oli tästä vipumobiilista, että eli paikantuuko vipumobiililla otettu kuva oikeaan paikkaan, vaikka sillä pellolla puhelimella ei olisi kenttää. Ja kuva siis lähtee, kun menee takaisin alueelle, missä kenttää on. Niin kyllä, vipumobiili toimii myös offline-tilassa, kunhan sinne kirjautuminen on tapahtunut verkon alueella. Ja sitten se kuvan paikkatiedon tallentuminen riippuu vielä sitten siitä oman puhelimen GPS-signaalin toiminnasta. Sitten kysyttiin vielä ensisijaisen viljelijän vaihtamisesta, miten se onnistuu. Niin sen saa vaihdettua ihan toimittamalla 101D-lomakkeen oman kunnan maaseutupalveluihin.
Ja sitten päästään taas eteenpäin ja seuraavaksi on Tuuli Perkola Satakunnan ELY-keskuksesta kertomassa peltovalvonnasta. Ole hyvä, Tuuli. Kiitos, Filja. Joo, hei vaan kaikille. Olen Perkola Tuuli Satakunnan ELY-keskuksesta ja puhun tästä tänään nyt sit vähän tästä, mitä eri valvontaa tehdään. Eli ensiksi tämä perinteinen peltovalvonta, sitä tehdään kaikista tiloista 2% paikka päällä. Ja tämä määrä on pienentynyt tuon satelliittiseurannan ansiosta. Ja tilat valitaan satunnais- ja riskipainotteisesti. No, valvonnasta ilmoitetaan aina ennalta, ja sitten kun siitä on ilmoitettu, niin sen jälkeen tukihakemusta ei voi tuenhakija enää muuttaa. No, valvonnassa havaitusta laiminlyönneistä tulee aina seuraamuksia, tai siis tulee seuraamuksia laiminlyönneistä, jos niitä siellä havaitaan. Ja tästä voi tulla myös mahdollisesti näitä valvonnan selvityspyyntöjä, eli esimerkiksi jos ei valvontahetkellä on pystytty havaitsemaan jotain keräjäkasvia tai esimerkiksi niittoa, niin siitä voi sitten tulla vielä selvityspyyntö. No, tästä tulee mahdollisesti vielä asiakirjavalvonta sitten talvella, ja siitä tulee sitten erikseen pyyntö viljelijälle. Sitten tehdään laadun arviointia, ja tämä komission vaatimaa laadunvalvontaa, tuki- ja valvontajärjestelmä toimivuudesta Suomessa. No, siitä ilmoitetaan tuenhakijalle viimeistään lohkolla tai sitten lohkokäynnin jälkeen. Ja ilmoittamisen ja havaintojen jälkeen tukihakemusta voi muuttaa. No, jos hakemusta ei korjaa näiden muutoskehotusten myötä tai peru tukia tai ei pysty korjaamaan, silloin voi tulla sit myös seuraamuksia. Ja tästä voi myös tulla mahdollisesti selvityspyyntö, jos ei valvontahetkellä ole lohkoa niitetty tai satoa kerätty. Ja tästä myös mahdollisesti sitten asiakirjavalvontaa talvella, mistä tulee erillinen pyyntö. Tässä on vielä vähän eroja, mitä laadunarvioinnissa ja peltovalvonnassa on. Eli laadunarvioinnissa tarkastellaan yksittäisiä lohkoja ja peltovalvonnassa on tarkastelussa kaikki tilan lohkot. Ja laadun arvioinnissa on maastossa lohkolla tarkastettavat asiat ja peltovalvonnassa on sit myös tilatason ehtoja ja asiakirjoja. Laadun arvioinnissa on kaikki lohkolta haetut tuet, pois lukien kansallisten tukien ehdot ja ehdollisuuden vaatimukset. Muutos pinta-alassa tai kasvissa voi myös sit vaikuttaa kansallisiin tukiin. Ja peltovalvonnassa koskee sit kaikkia lohkolta haettuja tukia. Laadunarvioinnissa tuenhakijalla on sen muutosmahdollisuus havainnoista, mutta peltovalvonnassa niin muutosmahdollisuutta ei enää ole valvonnasta ilmoittamisen jälkeen. Laadunarvioinnista ei tehdä uusintakäyntejä, mutta peltovalvonnassa uusintakäynnit on mahdollisia, jos ei ole sit tiettyjä asioita havaittu siellä valvontahetkellä. Ja laadunarviointi ei aiheuta maksukieltoa tilalle. Ja peltovalvonnassa tuen maksu pois lukee ennakot, niin on mahdollista vasta kun valvonnan varmentamisen jälkeen. Sitten satelliittiseurantaa, mitä nykyään tehdään koko ajan, niin siellä maatalousmaata tarkastellaan ekaksi satelliittikuvilla ja sitten mahdollisesti tulee maastokatselmuksia, jos ei satelliittikuvista ole pystytty sitä todentamaan. Ja sitten päätetään se maatalousmaakelpoisuus. Ja tuen hakijalla on muutosmahdollisuus sitten tukihakemukseen, pois lukien sitten, jos tämä maastokatselmus aiheuttaa takautuvuutta. Eli jos siellä on esimerkiksi puuntaimia havaittu jo, niin se aiheuttaa sitten takautuvia seuraamuksia. No, jos tuen hakija ei peru tukia, niin sitten tulee myös pinta-ala seuraamuksia. Sitten tarkastellaan maataloustoimintaa. Ja satelliitilla tunnistetaan sitten muokkaus, kylmä sadonkorjuu, viljelykasvi ja kasvilajiryhmä, nurmenniitto tai mahdollinen sadonkorjuu. Jos tilaa tässä peltovalvonnassa, niin sitten tarkastetaan maataloustoimintaa tilalla eikä näistä satelliittikuvilta.
Ja tästä tulee myös mahdollisesti selvityspyyntö tuen hakijalle, mihin kannattaa aina reagoida. Sitten tuli vähän yhteenvetona tämmöinen Varsinais-Suomen elystä Juha Nummila tehnyt hyvän koonnin, eli kaikki eri valvontamuodot, mitä meillä on. Nyt siellä on tämä peltovalvonta, se tehdään maastossa ja siitä tulee viljelijälle ilmoitus ja se tehdään kesän ja syksyn aikana. Ja sitä sitten ELY-keskuksen valvojat suorittaa. Ja sitten oli laadunarviointi, mikä myös tehdään maastossa. Ja siitä mahdollisesti tulee viljelijälle ilmoitus ja se tehdään kesän ja syksyn aikana ja myös ELY-keskuksen valvojat suorittaa tämän. Talviaikainen asiakirjavalvonta koskee näitä peltovalvonnan ja laadunarvioinnitiloja. Se tehdään toimistolla. Siitä tulee asiakirjapyyntö viljelijälle, eli ilmoitus. Ja se tehdään tässä talven ja kevään aikana. Ja se oli myös ELY-keskuksen valvojien. Sitten satelliittiseurannalla, että onko se lohko maatalousmaata. Ja sitä tehdään toimistolla ja maastossa. Viljelijälle ei tule ilmoitusta. Kesä- ja syksyn aikana ajankohta, ja sitten sitä valvoo satelliitit ja tekoäly ja ELY-keskukset. Satelliittiseurannalla toi maataloustoiminta, se tehdään toimistolla, ei ole viljelijälle ilmoitusta ja kesän ja syksyn aikana, ja siellä sitten valvojana on satelliitit ja tekoäly ja yhteistoiminta-alueet. No, satelliittiseurannan tämä talviaikainen kasvipöytä, mistä Veli-Jukka tuossa mainitsikin, että niitä on varmaan paljon pyyntöjä nyt lähtenyt selvityspyyntöjä asiasta, niin se tehdään toimistolla ja viljelijälle ei ilmoitusta. Ja se on tässä syksy- ja kevään aikana ja siellä valvojana on satelliitit ja tekoäly ja yhteistoiminta-alueet. No, sitten tehdään myös peltolohkorekisteri lohkoriskin ristiin tarkistusvalvontaa. Sitä tehdään maastossa ja toimistolla. Siitä voi mahdollisesti tulla viljelijälle ilmoitus. Se tehdään keväällä ja syksyllä. Ja ELY-keskuksen valvojat suorittaa. Sitten on ympäristösopimusten maastokatselmoinnit. Tehdään maastossa. Ja siitä tulee viljelijälle ilmoitus. Se tehdään kevästä syksyyn. Ja siellä on ELY-keskuksen maastokatselmoijat. Ja sitten on myös hallinnollisia tarkastuksia, muun muassa tuo lohkohallintaoikeus. Ja se tehdään toimistotyönä ja siitä ei tule viljelijälle ilmoitusta. Sitä tehdään ympäri vuoden ja siellä on kuntien yhteistoiminta-alueet sitten suorittajana. Kiitos, se oli siinä lyhykäisyydessään. Kiitos Tuuli. Tänne on tullut vipumobiiliin vielä liittyen kysymys, eli jos tulee viesti vipumobiiliin, mutta ei ole näkyvissä avoimia tehtäviä, niin miten pitää toimia? Tällöin se vipumobiili tarvitsisi päivittää uusimpaan versioon, joka on tällä hetkellä 1.1.7. Ja tosiaan siinä tarvittaessa voi myös poistaa sen vanhan sovelluksen ja sitten ladata se sovellus kokonaan uudestaan sieltä sovelluskaupasta. Ja sitten vielä tuommoinen pieni tarkennus tuonne ehdollisuuden viljelykiertokysymyksiin. Eli luomutilaa tosiaan koskee se luomun tuotantoehtojen mukainen viljelykierto, mutta ei ehdollisuuden viljelykierto. Ja seuraavaksi meille tulisi Eija Mutila Satakunnan ELY-keskuksesta kertomaan ympäristösopimuksista. Oliko Eija valmiina? Joo, täällä ollaan. Joo, hyvää iltapäivää kaikille. Ollaan näköjään hyvin ripeästi tässä edistytty nyt tässä koulutuksessa. Ja tässä olisi ihan lyhyt tietoisku nyt näihin ympäristösopimuksiin. Eli nehän on semmoisia sopimuksia, mitkä haetaan vipun kautta 5-vuotisina ja ELY-keskus käsittelee ja maksaa niitä sitten näistä kahdesta tukityypistä. Eli maatalousluonnon monimuotoisuuden ja maisemanhoito, eli ne on yleensä näitä pellon ulkopuolisia niittyjä, ketoja, metsälaitumia sekä sitten jo perustettujen kosteikkojen hoitosopimuksia. Ja tämän vuoden hausta sitten sen verran, eli rahaa on nyt käytettävissä, eli uusia sopimuksia molempiin tukityyppiin tehdään. Ja niitä voi hakea tietysti sellaiset henkilöt, joilla
ei vielä aikaisempaa sopimusta ole. Et meillä oli iso ponnistus tässä viime vuonna, kun 2023 vuonna kaikki edellisen ohjelmakauden sopimukset uusittiin, eli reilu 50 monimuotoisuussopimusta tehtiin valmiiksi, ja kosteikkoja taisi olla 4 kappaletta. Mutta periaatteessa nyt uutena hakijana pääsee mukaan, ja sitten tietysti niin uusia sopimuslohkoja otetaan vanhoihin jo viime vuonna tehtyihin sopimuksiin lisäaloina. Et siinä mielessä on hyvä, että jos uutta alaa löytyy näille, joilla on jo sopimus, niin ei tarvitse uutta sopimusta tehdä, vaan ne voidaan niinku sinne lisätä. Ja sitten lisäksi meillä oli viime vuonna semmoisia, että niitä saatettiin jostakin syystä hylätä joitakin lohkoja, että ne eivät niin kuin täyttänyt niitä sopimuksen ehtoja, eli pääsääntöisesti nämä alueet hoidetaan joko niittämällä tai laiduntamalla. Et sopimusta ei voida tehdä enää alueelle, jota pelkästään vaan raivataan, niin kuin aikaisina sopimusvuosina. Ja sitten on muistettava, että jos siihen vanhaan sopimuslohkoon nyt sitten huomaa, että siinä vieressä olisi ihan hyvää aluetta, niin sitä ei saa niin kuin rajakorjauksella sitten laajentaa sitä alkuperäistä lohkoa, vaan siitä täytyy sitten siellä vipussa piirtää ihan uusi peruslohko ja sitten hakea sille sitä korvausta. Ja sitten myös tällainen tärkeä asia, että jos hakee vuokratulle alueelle, niin pitää olla selkeästi sitten esittää se vuokrasopimus, että teillä on niinku oikeus siihen maapohjaan ja sitten niiden tukien saamiseen. Että jos teillä on nyt vaan tämmöinen laidunkäyttösopimus, jossa periaatteessa on annettu vaan lupa tuoda ne eläimet sille alueelle, niin siinä voidaan hieman sit kysyä, että onko sulla mahdollista sitten tällä paperilla niin hakea sitten näitä tukia myös, niin on aina selkeämpää tehdä sitten niinku vuokrasopimus. Ja näihin sopimuksiin sitten uusiin, niin tietysti se tehdään siellä vipupalvelussa samaan aikaan kuin nämä muutkin peltotuet, mutta uusiin sopimuksiin täytyy sitten liittää suunnitelma, hoitosuunnitelma, että mitä aiotaan sen 5 vuoden aikana sitä aluetta hoitaa. Mutta sitten näihin lisäalueisiin, että jos ne on ollut hylättyjä alueita edellisvuonna, niin jos ne siellä vanhassa hoitosuunnitelmassa jo on, niin niihin ei tarvi sitten mitään uutta laatia, vaan mut näihin uusiin alueisiin sitten, niin niistä täytyy sitten liittää sinne selvitys, että millä tavalla sitä aiotaan sitten lisäalueena hoitaa siinä sopimuksessa. Ja sitten tärkeä asia on tietysti ilmoittaa siellä tukihaussa tietysti kaikki ne lohkot, mihinkä esimerkiksi on saanut sen sopimuksen viime vuonna, ja sitten oikeilla kasvilla. Eli osallehan näistä lohkoista, jotka on luonnonlaidunta, niin niille voidaan sitten vähän tukikelpoisuuden mukaan maksaa sitä luonnonhaittakorvausta, ja sitten tietyllä tällä ympäristösopimus pysyvä nurmikasvilla, niin ne voi saada myös sen perustulotuen. Mutta on muistettava, että sitten siellä on ne vaatimukset sille, että siellä pitää olla alle 50 puuta hehtaarilla, ja sitten myös sen täytyy täyttää muita pysyvän nurmen vaatimuksia, esimerkiksi tämmöiset pelkästään järviruokoa kasvavat rantaniityt, taikka sitten saraniityt yksittäin, niin ei täytä sitä vaatimusta, vaan siellä pitää olla puolella siitä alasta niin myös näitä nurmia rehukasveja. Ja myös toinen asia, että kun ilmoittaa pysyvän nurmen, niin sitten sillä pitää olla siellä tallennettuna maankäyttölajiksi luonnonlaidun niitty. Eli jos ne on ristiriidassa, että ilmoitatte pysyvää nurmea, mutta siellä onkin esimerkiksi metsä tai muu ala maankäyttölajina, niin silloin se vipu voi sitten kieltäytyä sitä tallentamasta. Et me ollaan jonkin verran näihin viime vuoden sopimuksiin niin käyty läpi niitä sitten, että näissä ei olisi niitä ristiriitoja, mutta semmoisia voi sitten siellä tukihaun yhteydessä ilmetä. Ja sitten kaikki muut, joissa on yli 50 puuta hehtaarilla, ne voi olla sitten hakamaita, metsämaita tai muuten vaan puustoisia niittyjä, niin ne ilmoitetaan ympäristösopimusala, puustoinen tai muu ala. Ja ne sitten saa vaan tämän ympäristösopimuskorvauksen, joka
on alempi tukitaso 460 euroa hehtaarille vuodessa ja sitten arvokkaammat alueet 610 euroa hehtaarille. Ja vipupalvelussa löytyy semmoinen taso, mistä voi katsoa, että kumpi tuki niihin maksetaan. Et sitä päivitetään ja sitten voi pyytää korotusta myös ELY-keskuksesta tästä kevään aikana niin kirjallisella pyynnöllä. Ja sitten toinen oli, että oli niitä kosteikon hoitosopimuksia, niitäkin voidaan tehdä uusia, ja ne, joilla nyt on, niin ilmoittaa sen sitten kasvilla ympäristösopimusala kosteikko, niin silloin se tuki tulee sitten oikein. Ja samoin näitä aloja koskee nämä muutosvaiheet, eli toi toinen kymmenettä pystyy tekemään näitä muutoksia, perumaan tukia, lisäämään. Ja sitten tietysti näihin tukiin liittyy tämmöiset yksivuotiset toimenpiteet, aitaaminen ja kunnostusraivaus, niin niissä on sitten vähän erilaiset pidemmät noin muutosvaiheet, että voi vielä sitten perua sen tuen, jos sen on keväällä ilmoittanut, eikä ole pystynyt esimerkiksi sitä aitaa ilmoitetusti tekemään, niin sen pystyy perumaan sitten. Eli näistä saa muuta sitten kyllä lisätietoa, että en ala näitä sen enempää nyt avaamaan tässä. Mutta sitten tietysti Satakunnassa nyt tällä hetkellä on noin 1300 hehtaaria nyt näitä sopimusaloja. Tällä hetkellä sopimuksen piirissä todella hienoja ja arvokkaita alueita. Ja näitä on esimerkiksi nämä pellon ulkopuoliset niityt. Niityt on kyllä aika pitkälti hävinnyt, kerta ne on ollut kyllä kaikista helpointa muuttaa sitten viljelyksi pelloksi. Ja sitten tietysti kedot ja sitten tietysti järvien ja merenrannalla niin merenrantaniityt ja järvenrantaniityt, kun niitä on tässä kaikissa näissä tapauksissa näitä on hoidettu laiduntamalla ja tarkoitus on tosiaan se, että sen kesän aikana niin eläimet sen sitten hyvin syö ja se köyhtyy ja sitten mikä näilläkin on näitä tiettyjä niittyjä ketukasveja, niin niille jää sitä elintilaa, ettei sinne ne voimakkaat heinävaltaiset alueet sitten tukahduta niitä. Ja ehkä tässä niin kuin isoin asia on sitten meillä ollut, kun nyt viime haussakin nämä metsälaitumet, että mitkä alueet sitten on niin kuin kelvollisia niin kuin tähän tukeen. Että Ruokavirasto on tietysti antanut meille nyt tällä ohjelmakaudella, mikä viime vuonna alkoi, niin tarkemmat ohjeet siitä, että mitä kaikkea me voidaan yleensä hyväksyä näihin sopimuksiin. Ja ehkä niissä pinta-alavähennyksissä nämä metsälaitumet oli ehkä sitten enempi esillä. Eli se on talousmetsää vaihtelevampaa ja siinä pitäisi olla niin kuin monilajinen puusto ja eri-ikäinen puusto ja lisäksi vielä sitten siellä kenttäkerroksessa niin rehukasveja eläimille. Et jos se metsä on kovin tiheä niin ja havupuu valtainen, niin sitten sinne ei sitä valoa tuu ja sitten siellä ei esiinny niitä rehukasveja riittävästi, että se voitaisiin tähän hyväksyä. Mutta tässä on hyvin erilaisia. Tuossa on ehkä tuommoinen lehtipuuvaltainen ja sitten tämmöinen sekapuu, jossa tietysti laidunnuksesta kertoo nuo katajat ja yleensä tuommoinen, että puut on alhaalta hyvin oksattomia, että ne on tuommoinen läpinäkyvä tuo maisema siellä. Mutta eli tietysti jollain tavalla nyt näitä voidaan niin kuin kunnostaa, mutta sitten täytyy aina miettiä, että saadaanko sitten esimerkiksi raivaamalla niistä niin kuin hyviä alueita. Ja yksi tämmöinen asia, mikä vielä tietysti on vähän auki, on tietysti tämä metsäkatoasetus, mutta siihen nyt kuitenkin näyttäisi olevan ainakin yksi ehdotelma, että joissa nyt on tätä perinnebiotooppi, vanhaa laidun historiaa, niin voisi saada siihen lievennystä, mutta se nyt on tämän vuoden aikana ratkaistaan sitten kansallisesti, että kannattaa sitä aina miettiä niissä raivauksissa, varsinkin metsäalueella ja jos nautakarjaa tulee, että olla siitä yhteydessä sitten vaikka jonnekin asiantuntijoihin, että miten se sitten ehkä käyttäytyy. Ja oikeastaan minulla ei ole tässä tämän enempää nyt asiaa. Vielä muistutan tästä, että tänään tuli paljon asiaa, mutta voi tulla kertaamaan tietysti näille,
jotka jo tuossa aikaisemmin muistutettiin. Ja sitten tietysti toivotaan, että jotka ei nyt päässyt tähän koulutukseen, niin tulisi sitten ainakin näihin paikallisiin koulutuksiin, kun näitä nyt järjestetään. Eli omasta puolesta kiitos ja tosiaan näistä sopimusasioista kannattaa olla niin kuin yhteydessä ja saada niin kuin neuvojan esimerkiksi hoitosuunnitelmapohjia ja arvioittaa sitä omaa aluetta vaikka etukäteen, että kannattaako siihen sitten siihen hakemiseen ryhtyä ja vaikka aitaa sinne tehdä jo ja sitten jos ei jostain syystä täyttäisikään näitä vaatimuksia. Elikkä mulla ei oikeastaan ole muuta. Kiitos kaikille. Kiitos. Täällä chatin puolella vipumobiili puhututtaa edelleen. Elikkäs tästä, että miten sitten, jos puhelimen GPS-signaalikaan ei meinaa toimia siellä lohkolla, niin tämmöisessä tilanteessa sitten tulee olla mahdollisimman pian yhteydessä oman alueen maaseutupalveluihin tai ylipäänsä, jos vipumobiilista tulee jotain hämminkiä, että ei meinaa joku toimia tai mietityttää, että miten johonkin selvityspyyntöön kuuluisi vastata, niin aina vaan olla sitten yhteydessä oman alueen maaseutupalveluihin, niin autetaan sovelluksen kanssa. Ja sitten vielä kysyttiin, että mistä tietää, että se kuva ei nyt ole paikantunut oikein, niin selvityspyyntöön vastatessahan kuvan ottaminen tulee mahdolliseksi vasta sitten, kun puhelin paikantuu sen sovelluksen vaatimalle alueelle. Ja sitten jos ottaa tuolta vapaakuvatoiminnon kautta, niin siellä täytyy sitten ihan itse tarkistaa sen, kun ottaa sen kuvan, niin sen jälkeen siihen tulee näkyviin ne paikkatiedot, niin tarkistaa siitä vielä, että onhan se nyt sitten siinä sijainnissa, missä kuuluukin olla. Joo. Ja näihin loppuihin kysymyksiin vastataan sitten kirjallisesti tai nämä kaikkien kysymysten vastaukset tulee vielä kirjallisesti nyt sitten koulutuksen jälkeen. Ja päästetään vielä Hanna Mäntylä ääneen tilaisuuden päättämistä varten. Joo, kiitoksia. Tosiaan mainostan vielä siitä, että luomun tuotantoehdoista ja tukiehdoista tulee sitten se erillinen koulutus, eli niin kuin tuot chatissakin huomattiin ja sinne jo sitä kirjattiin, että tukiehdot ja sitten tuotantoehdot saattavat olla vähän erilaisia. Mutta ylipäätänsä tallenne ja kysymykset vastauksineen löytyy tuolta maaseutu.fi/satakunta ja sieltä koulutusmateriaalisivustolta. Ja siellä on myös tiedot sitten näistä tulevista koulutuksista ja se, että mihin niistä pitää sitten ilmoittautua. Ja tässä kohtaa oikein paljon kiitoksia kaikille osallistujille, alustajille sekä sitten kysymyksiä ratkoneelle studiojoukkueelle. Ja hyvää kevättä. Tämä koulutus on nyt päättynyt.